Tervetuloa väitökseen. Tampereen yliopiston kasvatustieteiden ja kulttuurin tiedekunta on myöntänyt yhteiskuntatieteiden maisteri Merja Viljaselle väittelyluvan. Tiedekunta on nimittänyt vastaväittäjäksi apulaisprofessori Frank Martelan Aalto-yliopistosta ja kustokseksi minut, dosentti Elina Kuusisto. Tässä tilaisuudessa tarkastetaan Merja Viljasen kasvatustieteiden alaan kuuluva väitöskirja. Hän on tehnyt väitöskirjan filosofian tutkintoa varten. Väitöskirjan otsikko on Nuoret päämäärätietoista elämää rakentamassa. Tilaisuus striimataan. Mikäli striimin äärellä olevilla kuulijoilla on kysymyksiä väitöskirjaan liittyen, he voivat lähettää tekstiviestillä kysymyksensä kustokselle. Puhelinnumeroni on diassa. Julistan väitöksen alkaneeksi. Arvoisa kustos, arvoisa vastaväittäjä, arvoisat kuulijat. Minä tulen tähän tutkimusgenreen ja väitöstilaisuuteen kirkon nuorisotyön työnohjaajana, yhteisöpedagogina, nuorisotyön ja nuorisotutkimuksen maisterina ja äitinä. Kaikki ovat osaltaneen johdattaneet minut tähän pisteeseen. Tässä väitöstutkimuksessa haluan olla ymmärtämässä 2020-luvun nuoria ja saada selville, miten he rakentavat päämäärätietoista elämää, joka on heille merkityksellistä. Haluan kuulla heidän ajatuksiaan ja sen myötä mietin, mihin meidän tulisi Suomessa suunnata väheneviä resursseja. Miten tukea nuoria rakentamaan kyseistä elämää, jossa he kokevat olevansa omalla paikallaan, heidän taitojaan kaivataan ja niistä on iloa ja hyötyä muillekin. Tällä hetkellä näyttää, että itsekeskeisyys ja ahdistuneisuus kasvavat ja yhteisöllisyys vähenee. Yksin ei meinaa jaksaa, varsinkaan jos ei näe omalle olemassaololleen merkitystä, ei itselle eikä muille. Seuraavaksi haluan jakaa nuorten ajatuksia elämän päämäärästä. Aina ihminen tarvitsee jotain, tietyn päämäärän, mihin suuntaan mennä. Muuten harvemmin tulee mitään tehtyä. Mutta sitten kun pitäisi loppujen lopuksi päättää se päämäärä, niin se on sitten hyvin vaikea. Yleensä jos on päämääriä ja keinoja saavuttaa niitä, sitten on ehkä onnellisempi. Että tuntuu, että pystyy vaikuttamaan asioihin, pystyy olla hyödyllinen jollain tavalla, että sua tarvitaan. Kyllä se vaan tekee elämästä ehkä mielekkäämpää, kun kokee saavuttavansa jotain ja just onnistumisen kokemuksia ja tämän tyyppistä. Jos ei ole tavoitteita ja miten niitä saavuttaisi, tai sitten on jo saavuttanut kaiken, niin se on vähän epämääräistä olemista ja heilumista. Vähän, että ei tiedä mitä tekee, jos ei ole mitään tavoitteita ole, niin eihän sillä ole mitään väliä mitä tekee. Elämällä ei tarvitse olla mitään suoraa päämäärää. Elämällä voi olla päämäärä vaikka parin kuukauden ajan. Välillä on hukassa niin kuin elämän suunta ja sitten niin kuin semmoinen, mitä haluaa elämältä. Ja se on ihan niin kuin okei. Mutta en mä tietenkään olisi silleen, että kamalaa, miksi sulla ei ole niin kuin mitään päämääriä, koska ei kaikilla aina vaan jossain tietyssä hetkessä ole. Elämä aika lailla vie sinne, mikä tulee olemaan mun paikka. Tavoitteena on tehdä jotain hyvää. Aikamme nuoret elävät epävarmuuden ajassa. Maailmassa vallitsevat monenlaiset kriisit
ja sodan uhka leijuu ilmassa. Ilmastonmuutos, talous- ja työllisyystilanteet, koulutuspoliittiset muutokset tuntuvat nuorten ja perheidensä arjessa. Myös nuoruus itsessään on haastavaa. Mieli muuttuu, kroppa muuttuu, ystävien merkitys muuttuu, herkkyys lisääntyy, odotukset lisääntyy ja samaan aikaan pitäisi tasapainoilla suurten tulevaisuutta koskevien päätösten kanssa. Mitä tehdä, mitä opiskella, missä, kenen kanssa, koska, millä rahalla. Miten vastata yhteiskunnan ja perheen odotuksiin, omaan epävarmuuteen, laiskuuteen, mielihyvän tavoitteluun, kun samalla harteilla on yhteiskunnan ja perheen paine tehdä jotakin heidän arvomaailmoihinsa sopivaa. Yhteiskunnan normatiivisten, koulun institutionaalisten ja perhekulttuuristen odotusten jännitteessä nuoret kuitenkin tekevät päätöksiä omasta tulevaisuudestaan. Erilaisista sosioekonomisista lähtökohdista johtuen nuoret eivät ole tasa-arvoisia, vaan vaikka peruskoulu tavoittelee mahdollisimman yhdenvertaisia mahdollisuuksia kaikille. Suomalaisnuoret ovat sinnikkäitä, toiveikkaita. He ovat myös ikäluokka, joka on pääosin avarakatseista sukupuolen moninaisuuden, seksuaalisen suuntautumisen ja katsomuksellisuuden suhteen. Sitoutuminen on hajanaista ja lyhytaikaista, jollei ole kehittynyt vahvaa vakaumusta tai sitoumusta poliittisen, uskonnollisen tai tavoitteellisen harrastuksen suhteen. Nuoret kokevat sekä joutuvansa että saavansa tehdä päätökset itse. He kokevat usein myös jäävänsä yksin päätöstensä kanssa. Lisäksi he kokevat, että pitäisi onnistua oikein ensimmäisellä kerralla, ettei menetä ensikertalaisuuspisteitään tai hukkaa mahdollisuuksiaan. Jotta tämä menisi vielä haastavammaksi, niin koulussa on kiusaamista. Ahdistus ottaa vallan ihmissuhteista tai koulusta johtuen ja perheetkin hajoavat. Tutkimusjoukkooni tosin mahtui myös ydinperheiden lapsia, joiden elämä on taloudellisesti vakaata ja turvallista ja koulunkäynti helppoa, mutta elämänpäämäärän suhteen heillä oli yhtäläinen prosessi käytävänä. Väitöstutkimukseni keskeiset käsitteet, elämänpäämäärä ja päämäärätietoisuus ei tarkoita, että nuoret olisivat vain yhden asian ihmisiä. Päämääriä voi olla useita. Ne voivat vaihtua tai suuntautua uudelleen. William Damon, tämän väitöskirjan taustateoreetikko, määrittelee elämänpäämäärän tavoitteeksi, joka on henkilölle itselleen tärkeä ja merkityksellinen, johon hän pyrkii pitkäjänteisesti ja se hyödyttää hänen itsensä lisäksi myös muita ihmisiä. Tämä viimeinen ja kolmannes osuus erottaa Damonin teorian muista elämäntarkoitus- ja elämänpäämääräteorioista. Damonin mukaan juuri ulospäin suuntautuminen tekee elämänpäämäärästä hyvinvointia suojelevan. Murrosvaiheissa, murrosiässä ja osalla meistä keski-iän kriisissä mietitään omaa elämää, omaa osaamista, tulevaisuutta ja lähiympäristöä. Vuonna 2023 päättyneen valtakunnallisen nuorisotyön ja politiikkaohjelman tavoitteena oli sananmukaisesti auttaa nuorta saavuttamaan merkityksellinen elämä ja osallisuus yhteiskunnassa. Omalinjaohjelmassa autettiin nuorta löytämään elämälle päämääriä ja tekemään onnistuneita jatkokoulutusvalintoja. Ja jopa oli olemassa kansallisen väkivaltaisen radikalisoitumisen ja ekstremismin ennaltaehkäisyn toimenpideohjelma, jossa pyrittiin vaikuttaa nuoriin, sillä juuri nuoruudessa ihminen on avoin uusille vaikutteille ja hän etsii elämälleen suuntaa ja tarkoitusta. Damon nostaa innostuneen, idealistisen ja toiveikkaan elämän asenteen ylläpitämisen yhdenvertaisuuden rinnalle kasvatustyössä. Pakonomainen tarve saada nuori menestymään ja pärjäämään koulussa ilman omaa elämänpäämäärää voi estää nuorta löytämästä syvempää motivaatiota. Pahimmillaan johonkin kehityspolkuun pakotettu nuori voi kasvaa aikuiseksi tai viivyttää aikuistumistaan ilman omaa näkemystä siitä, millaiseksi henkilöksi hän haluaisi kasvaa
ja saavuttaa elämässä. Käyttämäni teoria rohkaiseekin jokaista pysähtymään ja miettimään elämän päämääräänsä, sillä päämäärätietoisuus lisää resilienssiä, onnellisuutta ja merkityksellisyyden tunnetta. Ehkäpä tämän jälkeen kukin meistä on hetken ajan voinut pohtia elämän päämäärän merkitystä elämälle ylipäätään, omalle kohdalleen ja lähipiirissä olevien nuorten kohdalla. Tätä teoriaa on operationalisoitu eri tavoin. Tässä tutkimuksessa hyödynnettiin elämänpäämääräprofiileja, joita Damon tunnisti nuorten keskuudesta 3 käsitteen osa-alueen avulla. Seana Moran jakoi tutkimusta niiden prososiaalisuuden ja sitoutumisen asteen perusteella. Tätä hyödyntäen on tunnistettu 5 erilaista päämääräprofiilia, joista kuvassa näkyvät 4 löytyvät myös minun tutkimusryhmästäni. Oikealta ylhäältä löytyvät päämäärätietoiset. Heidän elämänpäämääränsä sisältää Damonin ja kollegoiden kaikki 3 elämänpäämäärän dimensiota. He ovat löytäneet merkityksellisen sisällön, he ovat sitoutuneet siihen, he pyrkivät pitkäjänteisesti sitä kohti, ja elämänpäämäärä suuntautuu heistä ulospäin ja se hyödyttää toisia ihmisiä heidän lähiympäristössään. Haaveilijoilla vasemmassa yläkulmassa ja itseen suuntautuneilla oikeassa alakulmassa toteutuu 2 3 dimensiosta. He eroavat toisistaan siten, että haaveilijoilla ei ole tarkentunutta elämänpäämäärää, mutta heillä on toive siitä, että se hyödyttäisi toisia. Itseen suuntautuneilla puolestaan on jäsentynyt elämänpäämäärä, ja he ovat sitoutuneet sen tavoitteluun, mutta se kohdistuu vain heidän omaksi hyväkseen. Viimeisenä vasemmassa alakulmassa sitoutumattomien profiiliin tunnistetut nuoret eivät ole löytäneet elämälleen vielä päämäärää, heiltä ei ole tunnistettu sitoutumista, ja jos joitain päämääriä on mainittu, niin kohdistuvat vain heihin itseensä. Korona-aika muovasi tilannetta sekä nuorten että tutkimukseni osalta. Ensimmäinen laaja kysely tehtiin keväällä 2020 ysiluokkalaisten palatessa kouluihinsa peruskoulun viimeisiksi viikoiksi. Silloin sekä he että minä elimme jännittäviä aikoja tutkimuksen, uutisten, päätösten ja aikataulujen eläessä ja koko maailman pidättäessä hengitystään maskiensa takana. Sain kuitenkin kyselyllä kattavan otoksen pirkanmaalaisista nuorista. Nuoret olivat peruskoulun opetussuunnitelmien holististen tavoitteiden mukaisesti hyvinkin tietoisia omasta päämääristään. Jopa 94% nuorista oli löytänyt päämääriä elämälleen. Damonin määritelmän kypsän jäsentyneen elämänpäämäärän tavoitti 41%, muilla heistä oli päämäärän esiaste. Puhtaasti päämäärätiedottomia, sitoutumattomia nuoria oli vain 6%. Nämä nuoret vastaavasti saattavat kuormittaa kouluja, nuorisotyöntekijöitä, poliiseja, naapuristoa, sillä koska heillä ei ole elämän päämääriä, he ovat hyvin alttiita kaikenlaisille vaikutteille ja kokeiluille, jotka voivat tuoda myös antisosiaalista ja kriminaalia päämäärää elämälle. Seurantakyselyssä vuonna 2022 havaitsin päämäärässä tapahtuneita liikahduksia ja pysyvyyttä. Puolet nuorista säilytti saman profiilin, puolet siirtyi toisiin profiileihin, pääasiassa haaveilijoiden profiiliin. Vuonna 2023 haastattelin nuoria, että he voivat kertoa elämästään ja reflektoida vastauksiaan yläasteen loppupuolelle ja nykypäivänä. Halusin ymmärtää nuorten omin sanoin kerrottuna, miten heidän elämän päämäärä on jäsentynyt vai onko se jäsentynyt. Koronavuoden kyselyssä tavoitettiin yli 800 ysiluokkalaista, jotka kuvasivat pääsääntöisesti päämääräkseen onnellisuuden tavoittelun ja itsensä toteuttamisen. Abstrakteja arvoja
ja samalla hyvin ymmärrettäviä toivetiloja epävarmuuden keskellä uuden opistoasteen edessä. Immateriaalisten päämäärien lisäksi nuoret mainitsivat hyvinkin konkreettisia elämän päämääriä: opiskelu, työ, ihmissuhteet. Samat asiat toistuivat tutkimuksen edetessä. Kaikissa vaiheissa nuorten vastauksista välittyi toivo, sisukkuus ja rehellisyys. Jos nuori ei tiennyt, hän vastasi rehellisen oloisesti: en tiedä. Muutamat aloittivat: en tiedä elämän päämäärääni, mutta... Ja sitten he kuvailivat vaiheita ja valintoja kohti sellaista elämää, jota he tavoittelivat. Haastattelujen aikana nuoret avasivat kommenttejaan ja sain lisää kuvausta nuorten ajattelusta ja sen muovautumisesta. Onnellisuus elämänpäämäärän muodostui monesta alueesta, jonka nuoret halusivat olla kohdallaan tulevaisuudessa. Näin ollen onnellisuus sisälsikin ihmissuhteet, mielekkään työn, riittävän varallisuuden, terveyden ja mahdollisuuden auttaa ja vaikuttaa omilla teoillaan ympäristöönsä. Mitä vanhemmaksi nuoret kasvoivat, sitä enemmän he halusivat tehdä hyvää. Tai haastattelujoukkooni osallistui nuoria, jotka halusivat tehdä hyvää oman epävarmuuden ja päämäärän häilyvyydestä huolimatta. Ensimmäisessä kyselyssä nuoria sanoitti myös elämän päämääräkseen kuoleman. Ja tämän nuorisotyöntekijän ja tutkijan sydäntä kylmäsi, varsinkin kun osa nuorista siivitti kuolemaa sanoilla mennä rekan alle tai hauta. Muutamat nuoret ja tutkijakollegat rauhoittivat, että ehkä nuoret vastasivat vain läpän moduksella tai biologisesta elämän päättymisen näkökulmasta, mutta itse ajattelen, että jos kaikki on hyvin, kuolemaa ei mainita elämän päämääränä. Ajattelen myös, että kaikki kuoleman maininneet eivät olleet itsetuhoisia tai masentuneita, mutta muutama haastateltu kuvasi kyselyn aikaista elämäntilannettaan hyvin raskaana ja ahdistavana, ja kuoleman ajatukset olivat olleet todellisia hänen elämässään. Nuoret kuvastivat elämänpäämäärän jäsentymistä eri tavoin. Yksi osajoukko kertoi, että elämän päämäärä löytyy aktiivisesti tekemällä. Toiminnan ja tavoittelun kohteena, jolloin elämän päämäärä toimii myös promoottorina. Näiden nuorten toiminnan suunta oli vahvasti itsestä ulospäin, sillä heidän elämän päämäärinsä sisältyi vahvasti halu auttaa ja vaikuttaa. Osa nuorista kuvasi, että elämän päämäärä löytyy pohtimalla, reflektoimalla omia vahvuuksia, arvoja, tuntemuksia, mielenkiinton kohteita. Elämän päämäärä löytyy hänen sisältään. Heille elämän päämäärä oli tärkeä osa kasvun ja kehityksen sisäistä prosessia, ja elämän päämäärät näyttäytyivät pääsääntöisesti heitä itseään koskevina tavoitteina tai osana bucket list-ajattelua. Kolmas nuorten ryhmä sanoitti elämän päämäärän saapuvan tavalla tai toisella, jopa sattumanvaraisesti, omien asioiden tai ajatusten tai jonkin asian tekemisen yhteydessä. Ajattelivat, että odottamalla elämän päämääräkysymys saa vastauksensa. Ja jos se jää löytymättä tai varmistumatta, se ei välttämättä heidän mukaansa heikennä elämänlaatua. Samanaikaisesti nämä nuoret kuitenkin halusivat auttaa tilaisuuden tullen ja olla valmiita suuntautumaan ulospäin. Elämän päämäärä on siis sekä yksilöllinen että yhteiskunnallinen asia. Hyvinvoiva nuori on sekä nuoren oma että yhteiskunnan etu. Elämän päämäärien rakentuminen luo tavoitteita, sinnikkyyttä ja toivoa. Nuoret kuitenkin tarvitsevat aikuisilta ja yhteiskunnalta tukea elämänpäämäärien jäsentämiseen, sillä päämäärättömyys voi heikentää nuorten elämänhallintaa, sillä sen myötä nuorilta puuttuu kiintopiste, jonka tavoittelu voisi luoda sinnikkyyttä opintoihin ja arkeen. Jos näitä erilaisten päämääräprofiilien nuoria ja jäsentymisen tapoja tunnistetaan nuorten toiminnassa, koulutuksessa, nuorille suunnatuissa palveluissa,
voidaan nuorten hyvinvoinnin edistämiseksi kehittää parempia yksilöllisiä tai yhteisöllisiä ratkaisuja. Patistamalla nuori uralle tai suuntaan, jota hän ei tunne omakseen, hän alkaa alisuoriutua tai jopa viivyttää aikuistumistaan. Nuorista tulee tulevaisuuden päättäjiä. Meidän tehtävämme on auttaa nuoria löytämään sellaisia arvoja, eväitä ja tilaa, jossa nuori voi peilata ajatuksiaan rakentaakseen päämäärätietoista elämää. Elämän päämäärä ei ole vain kiintopiste kaukana tulevaisuudessa, vaan se on voimavara arkeen. Nuorilla on kykyä jäsentää elämän päämääräänsä. He tekevät sen tekemällä, pohtimalla, odottelemalla tai näiden jonkinlaisella kombinaatiolla. Elämän päämäärät rakentuvat prosessinomaisesti. Päämäärä on välillä selkeä ja kirkas kuin majakka yössä, jota kohti mennä. Välillä päämäärä katoaa, arki sumentaa reitin ja musertaa sinnikkyyden. Sumunkin keskellä elämän päämäärä navigaattorissa näyttää suunnan ja antaa rohkeutta edetä, vaikka uudelleen reititys saattaa tulla kyseeseen. Tässä reitityksessä voi auttaa seuraavat haasteet. Haastan nuorta osallistumaan tilaisuuksiin. Kuultu puhe, nähty elokuva, koettu tilanne tai roolimalli voivat olla tarpeellinen kimmoke elämänpäämäärän jäsentymiselle, varsinkin heille, jotka luottavat elämänpäämäärän jäsentymiseen yllätysmomentilla. Haasta vastuuttamalla. Anna nuoren nähdä oman tekemisensä merkitys toisille ihmisille vastuutehtävien kautta. Haasta dialogiin. Joskus nuoret ajattelevat, että me aikuiset olemme aina olleet tällaisia. Sillä meistä on tullut tällaisia, sillä meillä on ollut ja varmaan tulossa vielä kipuilumme elämän päämääriemme kanssa. Jakamalla siitä, mikä meistä on muovannut meidät, houkuttelemme nuoria pohtimaan kanssamme kullekin sopivaa elämänpäämäärää, paikkaa maailmassa, jossa omat taitomme ja lahjamme voivat hyödyttää toisia. Koulun, nuorisotyön, terveydenhuollon, ohjauskeskustelujen tulisi suuntautua arkipäivän valintoja pidemmälle tai seuraavan koulutusvaiheen ammattikoulu- vai lukiovalintaa pidemmälle kohti sen jälkeistä elämää. Miksi haluat tavoitella juuri tätä? Millaista aikuisuutta haluat elää? Mikä sinulle on tärkeää elämässä? Mitä valintoja se vaatii tänään? Entä myöhemmin? Missä osaamisestasi voisi olla hyötyä? Nuorille tulisi antaa mahdollisimman hyvät rakennusaineet ja työkalut, jotta he voivat rakentaa itselleen merkityksellistä elämää. Olen nyt valmis puolustamaan tutkimustani ja otan mielelläni vastaan kritiikkiä ja kommentteja väitöskirjastani. Pyydän teitä, arvoisa apulaisprofessori Frank Martela, tiedekunnan määräämänä vastaväittäjänä esittämään ne muistutukset, joihin katsotte väitöskirjani antavan aihetta. Arvon väittelijä, arvon kustos, arvoisa yleisö. Meri Viljasen väitöskirja käsittelee ajankohtaista ja tärkeää aihetta, nuorten kykyä rakentaa itselleen päämäärätietoista elämää. Nuoruus on elämänvaihe, jossa teemme monia tärkeitä valintoja sen suhteen, miten kouluttaudumme, mille työalalle elämässämme suuntaamme, samalla kun työstämme sukupuoli- ja seksuaalista identiteettiämme, uskonnollista vakaumustamme ja yleistä elämänkatsomustamme. Vaikka onneksi monia nuoruudessa tehtyjä valintoja pystyy jossakin määrin myöhemmin muuttamaan ja esimerkiksi uudelleen kouluttautumaan, parasta tietysti olisi, jos ihminen saisi useamman vuoden panostuksen tietyn alan opiskeluun kerralla oikein. Kyky tunnistaa itselle sopivia elämän päämääriä auttaa tekemään itselleen sopivia valintoja sekä työn, opiskelun, harrastuksien kuin sosiaalisen elämän suhteen sen sijaan, että antaisi muiden liikaa ohjata omaa elämää, mikä helposti johtaa myöhemmin kriisiin. Viljasen väitöskirjan keskeisenä teoriataustana on William Damonin ja kumppaneiden elämänpäämääräteoria, jo tässä jo esiteltiinkin, jossa elämänpäämäärän katsotaan koostuvan 3 ulottuvuudesta. Selkeä tavoite, jota kohti pyritään pitkäjänteisesti ja joka palvelee myös jotain itsen ulkopuolista.
Aiemman tutkimuksen perusteella tiedetään, että tällaisen päämäärän löytäminen vaikuttaa myönteisesti nuorten hyvinvointiin, itsetuntoon ja ehkäisee erilaista päämäärättömyydestä kumpuavaa oireilua. Viilisen väitöskirja ottaa tämän teorian lähtökohdaksi ja pyrkii tutkimaan, miten paljon suomalaisnuoret, tai vielä tarkemmin Tampereen ympäristökuntien nuoret, kokevat elämänä olevan tämmöisiä päämääriä, miten nämä päämäärät ovat ja miten he jäsentyvät näiden päämäärien rakentamista. Työ koostuu johdannosta ja 3 vertaisarvioidusta artikkelista, jotka seuraavat samaa Tampereen seudulta kotoisin olevaa nuorisojoukkoa, tosin osallistujien määrä pienenee matkan varrella. Tutkimuksesta 2 ensimmäistä ovat pääosin kvantitatiivisia, perustuen kyselylomakkeisiin, kun taas 3 perustuu väittelijän tekemien haastatteluiden laadulliseen analyysiin. Ensimmäisen kyselylomakkeen täyttämisen aikaan vastaajat olivat 9-luokkalaisia eli 15-16-vuotiaita. Toisen kyselylomakkeen täyttämisen aikaan 2 vuotta myöhemmin olivat valtaosin 18-vuotiaita ja 3. kierroksen haastattelun aikaan 19-vuotiaita. Siinä missä ensimmäiseen lomakkeeseen vastasi 843 nuorta, toiseen vastasi 73 ja haastatteluihin osallistui 17 nuorta. Huomioitavaa on se, että toisessa ja 3. vaiheessa tyttöjen määrä ylikorostui, toisessa vaiheessa 85% vastaajista oli tyttöjä ja 12% poikia, 3% ollessa muita, ja 3. vaiheessa haastateltavaksi lähti 16 tyttöä ja vain 1 poika. Toinen ja 3. artikkeli kertovat siis lähinnä naispuolisten nuorten tilanteesta. Ensimmäisessä artikkelissa analysoidaan ensimmäisen vaiheen kyselytutkimuksen pohjalta tilastollisesti latentin profiilianalyysin avulla sitä, minkälaiset päämääräprofiilit nuorille on löydettävissä, eli millaisiin ryhmiin nuoret jäsentyvät sen perusteella, miten hyvin elämänpäämäärän 3 ulottuvuutta täyttävät heidän kohdallaan. Toiseksi katsotaan nuorten avovastauksen kertymää päämääriä ja luokitellaan niitä sen perusteella, keskittyvätkö ne johonkin mielensisältöihin vai johonkin konkreettiseen ja ovatko ne itseen vai toisiin suuntautuneita. Toisessa artikkelissa keskitytään niihin 73 nuoreen, jotka vastasivat toiseen kyselytutkimukseen. Tällä kertaa katsotaan, miten heidän päämääräprofiilinsa ovat muuttuneet 2 vuoden aikana ja minkälaisia päämääriä he tällä kertaa avovastauksessaan antavat ja miten nämä ovat ajan myötä muuttuneet. Kiinnostavasti noin puolet nuorista oli siirtynyt yhdestä profiilista toiseen, eli profiilit eivät tässä iässä ole vielä kovin vakaita. Yhtenä vuonna nuorella saattaa olla vahva päämäärä, seuraavana vuonna ei, tai toistepäin. 3. artikkelissa väittelijä haastatteli 17 nuorta, keskustellen heidän kanssaan heidän elämän päämääristään, siitä miten ne ovat muotoutuneet, ja miltä heidän omat aiemmin kirjoittamansa elämän päämäärät näyttävät nyt. Laadullisen analyysin tuloksena väittelijä tunnistaa 3 eri tapaa, millä nuoret suhtautuvat elämänpäärien rakentumiseen. Tekijät, pohdiskelijat ja haavelijat, kuten tässä jo esitettiinkin. Kaiken kaikkiaan väitöskirja tarjoaa tietoa ja ymmärrystä siitä, minkälaisia ja minkä tyyppisiä elämänpäämääriä Tampereen ympäristöalueiden nuorilla on, miten ne muuttuvat ajan kanssa ja miten nuoret itse jäsenevät oman päämääränsä rakentumista. Valittu tutkimustapa yhdistää määrällistä ja laadullista analyysiä, pyrkien näin tarjoamaan sekä määrällistä tietoa ilmiön eri ulottuvuuksien yleisyydestä tässä ryhmässä, että laadullista ymmärrystä nuorten omasta tavasta ajatella elämän päämääriä. Tässä tämmöisenä yleisenä katsossa väitöskirjaa, mutta eiköhän sitten istuta ja keskustella väitöskirjasta hiukan tarkemmin. Ja omasta puolestani voidaan myös sinutella. Tässä ihan aluksi haluaisin ihan kysyä vähän tästä taustasta siinä mielessä, että ilmeisesti on paljon taustaa tästä nuorisotyöstä muutenkin kuin väitöskirjan osalta, niin mikä sai alun perin kiinnostumaan just tästä aiheesta ja toisaalta, että miksi nimenomaan tämä elämän päämäärä oli se asia, mitä jos nuorten, ehkä ymmärrettävä, että nuorilla on tehnyt töitä, että nuoret kiinnostuvat, mutta mistä syntyisi kiinnostus, että haluaisin nimenomaan sitä elämän päämäärää lähteä tutkimaan nuorten osalta? Kiitos hyvästä kysymyksestä ja vastaus istuu vieressäni minun vasemmalla puolellani. Arvoisa Kustos on yksi minun vanhoista nuorista. Ja kun lähdin aikuisena opiskelemaan nuorisotutkimusta ja kysyin häneltä, onko hänellä ehdottaa gradulleni aihetta, jolla olisi jotain merkitystä nuorten elämään. Ja hän sanoi, että hänellä on aihe. Ja se on ensimmäinen syy, koska sain sen kimmokkeen. Ja sen jälkeen lähdin tutustumaan kyseiseen Damonin teoriaan
mitä elämänpäämäärä Kustoksen johtamassa projektissa tarkoittaa ja voisiko se olla minulle sopiva. Ja tulin siihen tulokseen, että jos nuorilla on jokin suurempi tavoite, jolla hän liittyy ympäröivään yhteisöön antamalla oman panoksensa, niin se tuntui merkittävältä. On nuoria, jotka häilyy paikasta toiseen löytämättä omaa paikkaa, omia lahjoja, omaa kiinnekohtaansa. Ja jos on joku, johon kiinnittyy, jota kohti suunnata, niin koin sen tärkeäksi. Kun nyt oma tausta on tosiaan se nuorisopuolella, niin koitko sitten vaan, kun luit tätä teoriaa, tuntuuko se teoria nyt resonoi sen kanssa, mitä itse olit sitten nähnyt ja kokenut aikaisemmin? Täytyy sanoa, että kyllä. En ehkä olisi valinnut tätä teoriaa, jos se ei olisi istunut omaan elämään. Jotenkin ne nuoret, jotka kertoi oman työni arjessa, ehkä tämän väitöskirjan ulkopuolelta, jotka sanoivat, että ei ole mitään tietoa, ei hajuakaan, mitä tekisi isona, niin millään ei ole mitään väliä. Miksi menisin kouluun, jos koulu ei hyödytä mitään? Miksi kiinnittyisin harrastukseen, jos mä en tykkää siitä? Miksi tekisin jotain vaan kuin äiti ja isä käskee? Jos millään ei ole mitään väliä, niin millään ei ole mitään väliä. Ja jos nuori löytää jonkun asian, jolla on väliä, jota kohti häntä pyrkii, joka kiinnittää arkeen, niin se vahvisti jotenkin sitä omaa työnäköä. Yritin auttaa nuoria tuntematta deimonia sitä ennen, niin auttaa nuoria löytämään jonkin kiinnekohan elämään. Anekdootin omasta mainitsin, että tuossa vähän kanssa itse yhden nuorisotyöntekijän kanssa, joka teki työtä haastavien nuoren kanssa, josta on erilaista päihdeongelmia ja sun muita, ja hän sanoi, että yksi vahvin tapa, miten saada nuorella muutosta aikaan, tavoitteessa, että jos ne löytyy joku päämäärä elämäänsä, joka saattaa olla joku kiinnostava työ, tai saattaa olla jopa, että löytyy puolista tai muu tämmöinen, ja päätti, että nyt hän haluaa vähän parantaa elämää, niin se oli usein se kimmoke, mikä sitten sai nuoren pääsemään irti niistä vanhoista, vähän vahingollisista elämäntavoista. Mutta ehkä tässä tutkimustaustasta vielä sille, että tässä esitätte tutkimustasapainoa tämän niin nuorisotutkimuksen ja kasvatustieteiden välimaastossa. Viitattelen ehkä tuolta enemmän niin psykologian puolelta, että olisi kiinnostavaa kuulla, että miten nämä kaksi tutkimussuuntaa sitten eroavat toisistaan. Nuorisotutkimus toisaalta ja sitten kasvatustiede toisaalta. Kiitos. Erittäin hyvä kysymys, koska juuri sitä eroa jouduin tässä jäsentämään ja hankkimaan. Nuorisotutkimus mun näkökulman mukaan on usein vähän tällainen rebel-tutkimussuuntaus. Pyritään toimimaan nuorten näkökulmasta, ehkä jopa yhteiskunnan rakenteita vastaan, jotta rakenteet ei estä nuoria toimimasta, että ne ei kahlitse nuoria. Ja puhuu nuorten äänellä, haluaa nuoret kanssatutkijoiksi, haluaa, että nuorten ääni kuuluu vahvasti. Kasvatustieteilijät pyrkii kasvattamaan nimensä mukaisesti, ohjaamaan, kouluttamaan johonkin suuntaan, joita saattaa ohjata koulutuspoliittiset päätökset tai kasvattajan omat intressit. Kasvatustiede pyrkii myös ymmärtämään, että mikä merkitys on kasvatuksella ihmisen elämässä. Ja koska olen kasvatustieteiden ja kulttuurin tiedekunnassa, kasvatustieteiden näky piti ottaa mukaan, miten kasvattaja tukee nuorta. Samalla halusin, että nuoret saavat kertoa oman äänensä, ja ajattelin, että jos löytyy asia, jossa nuorten puolesta voin kapinoida systeemiä vastaan, niin hyödynnän sen nuorisotutkijana. Ja jos löydän keinon, jolla voin kasvattaa nuoria ja tukea heitä, niin hyödynnän sen puolen. Ja tässä jännitteessä jouduin työskentelemään, kummalla puolella seison ja miten yhdistän nämä kaksi osin risteävää, osin samanlaista intressiä. Sitten tämä tutkimus teki niin tutkimus nojaa aika vahvasti tähän William Damonin teoriaan, niin tuliko matkan varrella mitään niin vaihtoehtoisia teoriaa vastaan liittyen esimerkiksi nuorten päämääriin tai muuta, vai onko tämä niin tällä alalla se ainoa tarjolla oleva teoria liittyen siihen, että minkälaisia päämääriä tai miten päämääriä voi nuorisoelämässä jäsentää? Kaikenlaisia teorioita tuli vastaan, joista ehkä lähinnä on William Stegerin teoria, jossa hän ajattelee näin päin, että merkitys on yläkäsite, jonka alla ikään kuin tämä elämänpäämäärä on, ja sitten siellä on niin kuin, merkityksellisen kokemus ja liittyminen ovat siellä olennaisia. Ja mietin, että se olisi ollut toinen varteenotettava vaihtoehto
tälle Damonin teorialle. Sitten Salmela, Aro ja Nurmi puhuvat henkilökohtaisista projekteista, jolloin nuorta voidaan auttaa etsimään oman elämän maaleja ja tavoitteita ja projekteita. Niistä puuttuu se toisiin suuntautuminen ja tämmöinen auttamisen ja vaikuttamisen näkökulma, ja sen takia ehkä Damon näytti sitten kiilautuvan näiden ohi kärkeen. Ja henkilökohtaiset projektit kuulostaa ehkä myös vähän lyhytaikaisemmilta, kun se elämänpäännös on ehkä jonkunlainen pidempi ulottuvuus, ainakin näin tuntumallisesti. No sitten mietitään tämä Damonin niin sitä teoreettista jäsenystä, kun tosiaan se nämä 3 erilaista ulottuvuutta, että se on tavallaan sellainen itselleen tärkeä päämäärä, sitten siihen ihminen pyrkii siihen jollain tavalla pitkäjänteisesti ja myöskin, että se päämäärä hyödyttää itsen lisäksi jotain muita, että se suuntautuu itsen ulkopuolelle. Ja sitten oli tutkimus siitä, että tämmöiset päämäärät ennustaa erilaisia hyviä asioita. Jos nuori tämmöisen päämäärän löytää, niin se ennustaa vaikka erilaista hyvinvointiin liittyviä asioita ja estää erilaisia negatiivisia asioita. Niin me jäi miettimään, että onko mitään tutkimusta, joka olisi katsonut näitä vähän niin kuin erillään toisista, kun siinä on 3 erillistä elementtiä, että onko joku niistä elementeistä tärkeämpi kuin toinen siinä nuoren kannalta. Että jos on 2 3 nuoren kohdalla täyttyy, niin onko parempi, että on tietyt 2 3 kuin toiset 2 3? Siis mä en tiedä, onko tämmöistä tutkimusta edes. No nyt mun täytyy sanoa, että mäkään en tiedä, onko tällaista tutkimuksesta suoraan ollut olemassa. Mutta jotenkin Damon kuvaa sellaista, että mistä tahansa 3 voi ikään kuin lähteä kehkeytymään asia. Voi olla halu auttaa, en vielä tiedä miten. Voi olla vahva halu sitoutua johonkin ja voi olla halu löytää itselleen se merkitys, että se voi lähteä monesta kohdasta haluamalla itselle ensin hyvää ennen kuin haluaa ehkä toisille. Toki niitä on, koska tässä me käytettiin tässä työssä 3 eri tutkijan operationalisoituja instrumentteja, ne on myös eri tutkimuksista otettu. Et varmaan sitä kautta löytyy myös jokaisesta osa-alueesta tutkimusta. Ja löytyykin, ehkä pitäisi sanoa, koska olen lukenut niin. Sitten ehkä mietitään niin tämän juuri käsillä olevaa aikaa tavallaan, että jos mietitään tämmöistä elämän päämäärän etsimistä vaikka sanotaan 50 vuotta tai 100 vuotta sitten verrattuna nykyaikaan, niin kuinkahan niin kuin erilaista sanotaan, onko se niin kuin vähemmän tai enemmän haastavaa tänä päivänä löytää nuorilla elämänsä elämän päämäärää, kun se on ollut ehkä joskus toisen aikana. Puhuttaisiin ainakin jossakin kohdissa vaikka tästä niin kuin neoliberaalista markkinayhteiskunnasta tai individualismista, sellaisia ilmiöitä, jotka saattanut tehdä tästä asiasta haastavamman. Niin miten sä ajattelet, että kuinka paljon tämä, niin kuin, tämä nykyaika haastaa nuorta erityisesti verrattuna johonkin toisiin aikakausiin? Mä ajattelen, että nykyaika haastaa erityisen paljon. Ennen suutarin lapsista tuli suutareita ja maanviljelijän lapsista tuli maanviljelijöitä ja ehkä opettajan lapsista saattoi tulla opettajia. Nyt vanhempien ammatilla ei ole enää samanlaista merkitystä. Meidän ammattien kirjo on laajentunut valtavasti. Opiskelupolut on mahdollisia valita erilaisia opiskelupolkuja. Ei tarvitse valita heti yhtä ainoaa oikeaa, vaan niitä voi tehdä risteäviä opiskelupolkuja. Me ei edes tiedetä, mitä kaikkia ammatteja tarvitaan tulevaisuudessa. Millaisia taitoja tarvitaan, millaista tulevaisuuden työelämä on, millaista tulevaisuuden kotielämä on. Ehkä ihmissuhteet pysyvät suhteellisen samantyylisenä jatkossa. Lisäksi aiemmin oli vahvalla ehkä tällainen kotiuskonto ja isänmaa suurten kertomusten aika. Valtaosa kulki yhtä reittiä ja muutama kapinallinen eksy joukkoon. Tällä hetkellä tuntuu, että nuoret ovat ehkä pelkästään kapinallisia. On suurempi mahdollisuus valita hirveän monista asioista ja aika vähän rajoja, joita koputella, koska jokainen voi ottaa omat arvonsa ja tehdä omat valintansa sellaiset kuin juuri hänelle sopii. Miten tätä samaa tematiikkaa jatkaa tavallaan, että onko meillä nykyään isompi vaade myös, että ihmisillä pitäisi olla jonkinlainen päämäärä kuin aikaisemmin? Onko aikaisemmin, jos miettii, että mennään taaksepäin sinne 100 vuotta, onko se ollut enemmän sillä, että jos nyt pysyy hengissä, niin asiat on hyvin, ja sitten tavallaan sellainen ajatus siitä, että pitäisi ylipäänsä olla jonkinlainen päämäärä tai elämän tarkoitus tai merkitys, niin onko se sellainen asia, joka on myös tavallaan, että siitä on tullut vähän enemmän sellainen vaade meille nuorille, mutta ei aikuisille myöskin? Kiitos hyvästä kysymyksestä. Nyt mun täytyy oikein miettiä, että
Toisaalta elämän päämäärä ja elämän tarkoitusta on pohdittu antiikin Kreikasta alkaen. Se on ollut kysymys, joka ihmisiä on kiehtonut aina. Miksi minä olen, mitä minä voisin tehdä? Toki vain osa ihmisistä on voinut keskittyä ajattelemaan. Osan on ollut pakko tehdä työtä ja saada elantonsa jostakin ja selvitä elämässä. Ja samalla ajattelen, että sama tarve pohdiskella on säilynyt sieltä ammoisista ajoista lähtien. Jollain tavalla joku voisi sanoa, että tämä on tämmöinen first world problem, että meillä on varaa miettiä, että mitä mä haluan elämällä, koska meillä on perusasiat täällä Suomessa aika hyvin kunnossa. Ja toisaalta, jos omalle elämälleen ei löydä tarkoitusta ja päämäärää, niin sitten masentuu ja ahdistuu. Eli tämä on vähän ehkä paradoksi. Me tarvitaan sitä, ja samalla ilman sitäkin, ainakin näiden meidän nuorten mukaan, tulee ihan hyvin toimeen ja arki on ihan kivaa, vaikka ei olisi koko ajan kirkasta elämän päämäärää olemassa. Että ainakin nuorena monen niin voi pärjätä ilman, mutta tietenkin jos semmoinen löytyy, niin se usein tuo semmoista tiettyä lisäarvoa elämään. Miten sitten mä mietin tämän, nyt kun katsoin tätä kokonaisuutta, niin jos miettii, usein kun on tämmöisiä artikkeleita, jos on tavallaan niin sekä kvantitatiivista että kvalitatiivista otetta, niin usein se ehkä se tämmöinen niin mixed method-tyyppinen tutkimus, siinä ehkä lähdetään liikkeelle usein ehkä sillä kvalitatiivisella otteella, että ensiksi lähdetään tekemään jonkun tämmöistä laadullista analyysiä, sieltä ehkä luodaan jotain näkemyksiä ja sen jälkeen lähdetään sitten luomaan jotain instrumentteja, joita voi sitten kyselytutkimusten kautta lähteä sitten vaan testaamaan niitä ehkä sieltä laadullisesta aineistosta löytyneitä hypoteeseja. Niin tästä taas tehtiin vähän niin kuin toistepäin, että ensin oli tavallaan nämä niin kuin kvantitatiiviset artikkelit, 2 semmoista, ja sitten se kolmannessa artikkelissa mentiin enemmän siihen laadulliseen suuntaan. Niin oliko tässä joku niin kuin tietty ajatus taustalla, vai onko se enemmän vain käytännölliset syyt tavallaan, että miten päädyttiin tämmöiseen järjestykseen? Sekä että. Ehkä ensimmäinen ajatus oli se, että koska tällaista nuorten päämäärätutkimusta tällaisessa laajuudessa jo aiemmin tehty, oli tarpeen hahmottaa jokin perustaso, millaisia suomalaiset nuoret ovat suhteessa elämän päämäärään. Ja jotta voidaan saada perustaso selville, täytyy etsiä mahdollisimman suuri joukko nuoria, ja koska korona. En voinut mennä käymään koululla, täytyy tehdä kysely. Mä tein motivointivideon, jaoin koululle tikkarit, jotta nuoret imeskelisivät tikkaria kyselyyn vastatessaan. Yritin tehdä kyselystä rohkaisevan, jotta saisin mahdollisimman laajan osallistujajoukon, ja sain sen yli 800 nuorta, jolloin me saatiin joku perustaso selville. Ja sen jälkeen halusin jatkaa kyselyllä, kun toivoin edelleen useamman 100 nuoren osallistumista jatkoon. Ensimmäisessä vaiheessa koulun tuki oli suuri, koska opettajat jakoivat kyselyn, opettajat tunnilla teettivät kyselyn, niin otanta oli suuri. Toisella kohtaa nuoret tekivät tutkimusta vapaa-ajalla, jolloin joukko pieneni 10% alkuperäisestä. Ja sen jälkeen, kun oli olemassa nuorten joukosta 9-luokan tieto ja toisen asteen tieto, niin mä halusin ymmärtää, miten nuoret selittävät muutosta tai pysyvyyttä, joita vastauksissa on ollut. Erityisesti niin kuin näiden sanallisten vastausten osalta. Ja osa nuorista kuvaili kyselyä ja sanoi, että 9-luokalla mä olin tommonen. Ja osa sanoi, että vau, mä en tiennytkään, että mä olin näin järkevä jo 9-luokalla. Ja osa sanoi, että tulin surulliseksi, kun mulla oli niin upeita haaveita 9:llä ja elämässä tapahtui sitä ja tätä ja jouduin vaihtamaan suunnitelmaa. Jolloin nuoret reflektoivat kyselyvastauksia ja syvensi ja terävöitti, että mitä he on tarkoittanut, koska kyselyssä en voinut kysyä kuin sillä kerralla saadun tiedon. Nyt ehkä meillä on isompia kysymyksiä, kun puhut tästä, että se tieteenfilosofian lähestymistapa on niin pragmaattinen. Ja mikä siinä sitten ehkä taustalla, miksi valittiin sen tyyppinen tieteenfilosofinen lähestymistapa, eikä vaikka jotain positiivistisempaa tai tulkinnallisempaa? Kertoo ehkä tästä taustasta, nuorisotyön taustasta. Mä ajattelin, että nuoret ovat parhaita kuvailemaan sitä kontekstia, missä he elävät.
jolloin nuorten tieto ja viisaus on käytössä. Halusin myös, että nuoret ovat kuulemassa, mitä heistä on löydetty. Ei niin, että tutkija tekee kyselyjä ja nuoret eivät koskaan tiedä, mitä saatiin selville, vaan niin, että nuoret myös kuulevat, mitä heistä on löydetty. Jolloin käytäntö ja toiminta ja ajattelu pragmaattisen tieteen filosofian mukaan kytkeytyvät tiiviisti toisiinsa ja ajattelu näkyy toiminnoissa ja valinnoissa. Ja pragmaattisuuteen usein liitetään tarkoitus, kasvu, toiminta, arvot, päämäärä, joten valinta oli aika helppo. Ja pragmaattisuuteen ehkä liittyy myös se, että tiedettä pitää selittää niin, että kuka tahansa voi sitä ymmärtää. Se on tämänkin tilaisuuden tarkoitus. No, miten sitten, jos pohdit niin omaa positiota niin tutkijana, ehkä erityisesti mietin niin niiden haastattelujen kannalta, että jos haastattelu olisi ollut kovin erilainen henkilö kuin sä oot ihmisenä, niin kuinka niin erilaisia pohdintoja ehkä sitten olisi syntynyt, jos olisi ollut eri luonteinen tai eri ikäinen tai eri sukupuolella tai millä tahansa tavalla erilainen, niin voisiko olla tavalla, että olisiko tullut jotain erilaisia asioita esiin, että jos mietittävä, että mikä mahdollisesti korostuu tai mikä tahansa jäi katveeseen sen takia, että minkälainen haastattelija sä olit ihmisenä? Voi olla, että haastattelijoiden joukko valikoitui sen perusteella. Jos olisi ollut cool mies nuoriso-ohjaaja tai miestutkija, ehkä sinne olisi tullut toisenlainen joukko. Ja ajattelen, että nuorten omat vastaukset kyselyssä eivät olisi muuttuneet ja nuorten reflektio niihin osuuksiin. Mutta se, miten laajasti tai suppeasti he kertoi elämästään, se olisi voinut vaikuttaa. Ja välillä täytyy myöntää haastattelutilanteessa, mietin, että onko paikalla tutkija vai nuorisotyöntekijä. Sillä nuoret uskoutuivat kovinkin rohkeasti asioista, joita en varsinaisesti kysynyt. He myös tuotti omasta elämästä sellaista lisätietoa, jossa koin, että pääsimme dialogiin ulkopuolisen tutkijan tekemän puolistrukturoidun haastattelun sijaan. Kuinka paljon se tavallaan, voisin kuvitella, että siinä on vähän erilainen jännite tavallaan, että kun nuori kertoo jotain juttua, niin sitten on ehkä tavallaan niin nuorisotyöntekijä tekisi mieli vähän antaa jotain neuvoja, ja tutkijan ehkä pitäisi pysyä vaan niin sivussa ja vaan kuunnella ja observoida ja kysyä seuraava kysymys, niin koitko tämmöistä jännitettä siinä haastattelua tehdessä? Koin syvästi tällaista jännitettä ja muutamalle nuorelle sanoin, että kun nauhoitus loppuu, niin jos haluat, voimme palata tähän asiaan, josta kysyit neuvoa tai jota pohdit, jotta se ei sekoittunut tähän haastatteluun. Yritin pitää roolit erillään, jopa sillä, että ehkä pukeuduin tilanteeseen eri lailla kuin nuorisotyöhön lähtiessäni, jotta pääsisin paremmin sisään tutkijan positioon, eikä nuorisotyöntekijä lähtisi paikalle. Ja lisäksi nuoret oli vieraita. En tuntenut yhtään nuorta etukäteen, jolloin etäisyyttä oli hieman helpompi pitää. Mutta hyvin nopeasti tuttuus, koska myös haastattelut toteutettiin kahviloissa ja ruokapaikoissa. Syöminen yhdistää pizzaa, hampurilaisia, leivoksia, croissantteja, cappuccinoa, mitä ikinä. Nuoret valitsivat paikat, jolloin keskustelu oli luonteva. Koitettiin mennä johonkin takapöytään, jotta emme häiritse muita keskustelujen ja haastattelujen äänittämisellä. Uskon varmaan, että toinen paikka auttaa sitä, että nuoret saa uskaltaa sitä ehkä siinä puhua, kuin että jos olisi oltu jossain kliinisessä haastatteluhuoneessa tai jossain tämän tyyppisessä paikassa. Mutta ehkä sitten voidaan niin tämmöistä ehkä yleisemmissä huomioissa siirtyä vähän niin kuin käymään läpi näitä 3 artikkelia, mitkä tästä löytyy. Eli lähdetään tietenkin ihan näin kronologisesti liikkeelle sitä ensimmäisestä. Eli tämä Life Purposes of Finnish Adolescence-artikkelista, jossa sitten nimenomaan kerättiin tämä 843 9-luokkalaisten aineistoa, että vastasi kyselylomakkeeseen, lähdettiin sitä sitten analysoimaan. Niin ehkä yksi, mitä lähdin siitä ehkä niin metodipuolella pohtimaan, on just tämä, että miten tätä mitattiin näitä 3 eri niin kuin Damonin teorian ulottuvuutta, niin siinä ehkä erityisesti se Claremont Purpose Scale vähän niin kuin pisti silmään siinä mielessä, että tuntuu, että siinähän kysyttiin enemmän niin kuin semmoista, voisi olla niin kuin yleisiä kysymyksiä ihmisten prososiaalisuudesta tai toisiin suuntautuneisuudesta, että kuinka tärkeää sinulle tehdään maailmasta jollakin tavalla parempi paikka, kuinka usein toivot, että maailma olisi sinulle se parempi paikka, mutta oli syntyessäsi, kuin niinkään suoraan niin kuin liittyen siihen niin kuin ihmisten tai niin kuin sen nuorten tarkoitukseen.
Eli siinä ei kysytty tavaa, että jos sinulla on joku tarkoitus, niin onko tämä tarkoitus, suuntautuuko se muihin ihmisiin, vaan kysytään ehkä enemmän tavallaan tämmöistä niin taipumusta yleisempään tämmöiseen toisiin suuntaantuneeseen. Niin onko tämä, niin kuin, mietit, onko tämä se mittari, mitä myös niin aikaisemmissa tutkimuksissa on käytetty, että oliko erilaisia vaihtoehtoja tarjolla, vai oliko tämä niin nimenomaan se, mitä Damon ja muut alan tutkijat on aina käyttänyt? Kiitos hyvästä kysymyksestä. Mä en osaa sanoa, mitä muut tutkijat ovat aina käyttäneet, mutta koettiin, että nämä kysymykset on yleisesti käytettyjä ja validoituja mittareita, joten uskalsin luottaa näihin kysymyksiin, koska nämä selvästi kuitenkin ohjaavat mittaamaan sitä, mitä kuuluu mitata. Ja joskus, näin työnohjaajana haluan sanoa, niin katsomalla hiukan vierestä näkee tarkemmin itse asiaa. Eli ei voi kysyä aivan suoraan tiettyjä asioita, vaan hiukan viereen, niin silloin näkee paremmin myös sen oikean asian. No, kyllä nämäkin kaikki tietenkin oli nimenomaan tästä validoituja mittareita, jotka löytyy tavallaan aikaisemmista tutkimuksista. Sitten mietin seuraava ehkä tulosten osalta tavallaan se, että kun sieltä löytyy tavallaan 4 profiilia, niin entä siinä tavallaan, kun sitten, että jos katsoo niitä muita tutkimuksia, onko aina tavallaan, että jos tehdään tuommoinen niin latentti profiilianalyysi, niin löytyykö sieltä nimenomaan juuri 4 profiilia, vai löytyykö joskus 3 tai 5 tai 7 profiilia, että onko se, niin se profiilien määrä tavallaan semmoinen, joka aina, niin kuin muissakin tutkimuksissa, aina päädytään noihin samoihin profiileihin? Siinä kohtaa, kun profiilia analysoitiin, niin jouduttiin testaamaan, mitä kaikkia kysymyksiä otetaan mukaan, mitkä kysymykset tuovat eroa nuorisojoukon välille. Meillä oli 3 mittaria ja siitä ensimmäisestä mittarista, joka kuvasi sitä intentioa, niin käytettiin 3 kysymystä. Toiseen käytettiin 3 kysymystä ja 3. mittariin 3 kysymystä, jotta saatiin eroja nuorten välille. Ei voitu käyttää kaikkia 9, jota kysyttiin, koska eroavaisuuksia ei löytynyt. Ja nyt mun täytyy palata tarkistamaan, että kuinka monta profiilia me löydettiin, koska täytyy etsiä nuoria, että miten profiilit erottuvat toisistaan, jotta heistä pystyy rakentamaan ja päättämään, montako profiilia voidaan ottaa mukaan. Ja tähän käytettiin myös näitä niin kuin suurimman todennäköisyyden, ja koitettiin välttää tästä, mitenköhän tämä nyt menee suomeksi, likelihood method with robust standard error. Joo, mutta ehkä siis vielä miettimään sitä, että nyt kun tavallaan, että löysitte tavallaan, että päädytte siihen niin 4 profiilia, se on niin oikea määrä tässä tapauksessa, ja sitten tavallaan se 4 profiilia on myös tavallaan se, mitä niin se ehkä siinä Damonin niin tutkimuksessa aikaisemmin on, niin mä mietin vaan, että onko se vaan, että aina kun tämmöistä aineistoa analysoi, niin se 4 profiilia on se niin luontevin määrä, vai olisiko voinut löytyä 5 eri profiilia, tai 6 tai 3? Olisi voinut löytää, ja nyt itse asiassa avasin kirjan oikeasta kohtaa, niin me testasimme 1, 2, 3, 4, 5, 6 ja 7 profiilin eroja, mistä löytyisi eroavaisuuksia nuorten välillä. Ja Damon löytää eri 4 profiilia kuin siinä nelikentässä. Hän löytää profiilin, johon kuuluu kokeilijat. Okay. Eli nuoret, jotka hakevat elämänpäämäärää kokeilemalla. Moran löysi 4. Hänen tutkimuksessaan ei löytynyt kokeilijoita, vaan löytyi itseen suuntautuneet, jolloin tunnistettuja on 5. Kansainvälisessä tutkimuksessa profiileja on nimetty eri tavalla. On profiili, joka on itseen ja toisiin suuntautunut, profiili, joka on vain itseen suuntautunut, vain toisiin suuntautunut, tai sitten sitoutumattomien profiili. Eli on löydetty ja nimetty myös eri lailla Damonin dimensioihin liittyvistä tutkimuksista. Okei, ja tämä ehkä vastaa lähinnä sitä Moranin tapaa, niitä profiileja, mitä Moran nimessä enemmän kuin vaikka Damonin niitä alkuperäisiä. Joo. Tai me yritettiin etsiä kokeilijoita, mutta me ei löydetty. Me oltaisiin otettu kokeilijat mukaan, jos niitä olisi ollut. Joo.
eikö sitä mä mietin, just kun tämä on tämmöinen niin kuitenkin empiirinen metodi tavallaan löytää niitä profiileja, niin sitten tavallaan, että kuinka hyvin saadaan matchaa sen teorian kanssa, voi tietenkin tavallaan, että joskus se voi tulla juuri ne profiilit, mitä odottaa, ja joskus voi tullakin vähän yllättäviä profiileja. Tässä kun tutkimusryhmässä tehtiin, yritettiin katsoa, löytyykö joku erikoisprofiili suomalaisnuorten keskuudesta, mutta sellaista ei löytynyt. Joo. Että ilmeisesti mittarit ovat aika stabiileja, koska samansuuntaisia tuloksia löytyi nuorista. Ehkä se yksi, mitä sitten toinen, niin mitä tässä nyt pisti silmään tuloksena, on tavallaan se, että jos katsotaan niin sitä, niin niitä kvanttivastauksia, niin tavallaan siellä tavallaan se toisiin suuntautumaan aika vahvasti näkyvissä tavallaan, että jos miettii näitä purposeful-profiileja ja sitten dreamers-profiileja, jossa molemmissa se on niin vahvasti läsnä, niin niitä oli yhteensä 41% oli purposeful-profiilissa ja 18% dreamers, eli niin 59% vastaajista oli tämmöisissä. Mutta sitten kun katsottiin tavallaan niitä laadullisia vastauksia, mitä nuoret olivat kuvannut omia päämääriä, niin niistä yhtäkkiä se olikin vain niin 0-3%, jos oli joku sellainen niin toisiin kohdistuva päämäärä. Tavallaan tuntuu, että se on aika niin iso ristiriita tavallaan tietysti sen kvantitatiivisen aineiston ja sen laadullisen aineiston välillä. Ja mikä voisi sitä sitten selittää? Tätä on pohdittu paljon. Yksi vaihtoehto on se, että nuoret ei osaa sanottaa elämän päämäärään liittyviä asioita kyselyssä. Nopeasti kirjoitetaan, niin he ei muista tai hokaa siinä kohtaa näitä asioita. Toinen on se, että mittaavatko ne avoimet kysymykset juuri samaa asiaa samalla tavalla, ymmärretäänkö ne samalla tavalla. Ja useissa myös kansainvälisissä ja Suomessa opiskelijoiden ja opettajien osalta niin suunta on samantyylinen. Kvanttimittarit näyttää suurempaa päämäärätietoisuutta kuin laadulliset vastaukset. Voiko olla niin, että helpompi ruksittaa niitä pallukoita sinne positiivisempaan suuntaan kuin negatiiviseen? Tai en osaa sanoa, mutta siinä on eroavaisuutta. Joo, eli tämä on niin samantyyppinen tulos kuin mikä löytyy myös muissa tutkimusvastauksissa. Joo. Ja varmaan voisi olla että ehkä just 9-luokkaa nuori ei ole hirveän usein tämmöisiä asioita pohtinut hirveän paljon, niin tavallaan kun pitäisi nopeasti johonkin lomakkeeseen laittaa muutama sana, niin ei välttämättä tule kokosta ajatusprosessia mietittyä läpi samalla lailla kuin vaikka jossain haastattelutilanteessa, jossa saattaisi ehkä tulla paremmin ilmi niitä eri tuntemuksia eri puolia siitä omasta päämääräsuuntautuneisuudesta. Ja ehkä tutkimustuloksista voi sanoa sen, että kvanttimittari, jota on validoitu ja käytetty ympäri maailmaa, suomalaiset on poikkeuksellisen päämäärätietoisia, tai Tampereen ympäristökuntien nuoret, jos nyt näin pitää rajata. Oletko sinulla mitään ajatus, mistähän tämmöinen voisi johtua, että miksi suomalaiset voisivat olla erityisen päämäärätietoisia suhteessa muiden maiden nuorisoon? Mä ajattelen, että se johtuu meidän koulusta. Itsearviointia tehdään esikoulusta alkaen. Oman osaamisen arviointia, juuri niitä kysymyslomakkeita, hymynaaman kuvia, 1–7 skaaloja tehdään paljon. Suomalaiset on ehkä tottuneempia arvioimaan itseään. Joissain toisissa paikoissa ehkä tämän tyyppistä itseohjautuvuutta ja itsearviointia niin paljon harrastetaan. Joo, niin kyllä mä ehkä itsekin haluaisin ajatella, että suomalainen koulujärjestelmä on vähän oppilaslähtöisempi monessa asiassa kuin sitten joissakin tai aika monessa muussa maassa sitten kuitenkin. Ei niin täydellisesti, mutta tavat monessa asiassa ehkä sitten enemmän niin oppilaiden oma ääni ja mahdollisuus vaan reflektoida omaa itseään ja omia kiinnostuksen kohteita ehkä on suurempi kuin monessa muussa maassa. No sitten ehkä, mikä tuossa itsekin mainitsin tuossa alkupuheenvuorosta, vaan siitä näistä, että siellä on näitä, jotka vastasivat, että kuolema jollain tavalla sen päämäärä, ja niitä oli 30 vastaista tässä sun 800 aineistossa, niin onko tämmöinen, onko aikaisemmissa tutkimuksissa myös tullut vastaan tämän tyyppistä, että onko se nuorisolle tapana vastata tuon tyyppisesti, vai mistä tämä mun mielestä kumpuaisi? Nuorisolle ei ole tehty tällaisia kyselyitä aikaisemmin, en osaa sanoa, mutta sen ymmärsin jostain toisesta tutkimuksesta, että ne on hylätty vastauksena, koska niitä on pidetty ehkä provosoivina. Ainakaan ne ei ole prososiaalisia vastauksia kuolema elämän päämääränä. Jotenkin ehkä mua se kiinnitti huomioon, niin mä myös laskin ne sen takia, vaikka ne merkittiin nuoriksi, joilla ei ole päämäärää, jos he vastasivat kuoleman. Mutta joo, sehän voi, niin kuin sanottiin alussa, siihen voi olla monta syytä. Jollakin se voi olla jonkunlainen oire jostain hankalasta elämänvaiheesta, mutta jollakin toisella voi olla vain nimenomaan sellainen halu vähän provosoida tai
miettiä sitä, että no eihän elämä on tämmöinen biologinen kokonaisuus, joka päättyy kuolemaan, tai sille, että siinä voi olla monta syytä taustalla, joita tuommoisessa kyselylomakkeessa on tietenkin vaikea päästä sitten sen nuoren pään sisään, että mitä siellä on päässä liikkunut siinä, kun noin on vastannut. Ja miten sitten jos miettii näitä eroja tavallaan niin muihin maihin verrattuna tavallaan, mitä tästä tutkimusta tuli, niin mainitsit, että Suomessa on niin päämäärätietoisia. Oliko mitään muita sellaisia niin eroja verrattuna ihan aikaisempiin toisissa maissa tehtyihin tutkimuksiin, mitä nousi esiin? Aasian maissa, jos nuoret kuvaili jotakin, niin he halusivat auttaa perhettä, auttaa yhteiskuntaa myös sanotuksilla haastattelujen kautta, kun on tutkittu päämääriä ja rakennettu profiilia. Suomalaisnuoret ei maininneet, että haluavat tehdä töitä elättääkseen perhettään, vaan suomalaisnuoret halusivat tehdä töitä saadakseen rahaa ja talon ja elääkseen hyvin. Suomalaisnuorilla ehkä korostui tämmöinen itsensä toteuttaminen. Saavuttaa unelmansa, tehdä jotakin suurta. Ne oli hyvin epämääräisiä, elää sellaista elämää kuin itse tahdon. Onnellisuus on ehkä kautta maailman tavoitteena nuorten vastauksissa ja nuorten aikuisten ja aikuistenkin vastauksissa, että suurin tavoite elämässä on tulla onnelliseksi. Ja tuntuu, että vanhemmatkin sanoo, vauvoista sanotaan, että kunhan vaan olisi terve, ja nuorista sanotaan, että kunhan vaan olisi onnellinen, että löytää oman paikkansa. Mutta joo, tuossa ehkä varmaan sellainen individualismi kollektiivisesti vähän näkyy sitten, että jos toiset nuoret pohtii sitä, että miten voivat elättää oman perheensä tai niin sukua ja muuta tämmöistä, ja suomalaiset nuoret pohtii enemmän vähän niin omaa itseään ja miten voisin itseäni toteuttaa ja tehdä jotain itseäni kiinnostavaa, niin kyllä siinä näkyy ehkä vähän semmoinen jonkunlainen, mitä voisi kuvitellakin näkyvän tavan tämmöisessä, niin kun katsotaan tässä aika varsin individuaalista kulttuurista, toisaalta kollektiivisempaa kulttuuria. Ja ehkä vielä toinen ero, suomalaisissa vastauksissa oli kovin vähän tällaisia katsomuksellisia uskontoon liittyviä elämän päämääriä, kun taas toisissa maissa, joissa uskonto on ehkä eri tavalla vallalla, niin sellaiset vastaukset nousi esiin, tällaiset kutsumukselliset ja katsomukselliset vastaukset. Ja nythän viime aikoina tietenkin Suomessakin puhuttu, että nyt taas, että uskonnollisuus olisi nousussa nuorten keskuudessa, mutta onko se niin, että tämä niin trendi ei vielä tuossa vaiheessa, kun tätä tutkimusta on tehty, niin vielä ollut näkyvillä, ainakaan niin tässä tutkimuksessa ei noussut oikeastaan esiin? Joo, vasta 2 viimeisessä rippikoulututkimuksessa on uskonnollisuus nousussa ja uusimmassa nuorisobarometrissa, ja ne ei osunut vielä tähän tutkimusjoukkoon he nuoret. Että jos nyt tekisit samat kyselyt ysiluokkaan, niin olisi mielenkiintoista nähdä, että tulisiko yhtään enempää uskonnollisia vastaan. Mutta se jää tietenkin, se jää tulevaisuuden tutkimuksen aiheeksi. Kyllä. No sitten jos siirrytään vaikka tähän toiseen artikkeliin, jossa sitten otettiin yhteyttä tähän samaan nuorisoporukkaan pari vuotta myöhemmin, ja siinä kun noin 18-19-vuotiaita, ja sitten pyydettiin niitä siinä vastaamaan uudelleen kyselyyn, niin tietenkin tämä niin ekana niin kiinnittää huomiota se, että niistä nuorista aika niin pieni osa lopulta lähti vastaamaan, että jos se ekaan kyselylomakkeeseen vastasi se 843 tyyppiä, niin nyt niin 73 tyyppiä vastasi, joka on niin alle se 10%, niin miten luulet, että olisiko siinä voinut tehdä jotain toisen? Olisiko ollut joku tapa, jolla ne nuoret olisivat saanut vastaamaan, vai onko se tavallaan, että kun on kyse nuorista ja kun on kyse tämmöistä vapaaehtoislomakkeista, niin totta kai näin käy tavallaan, että se on vain niin hyväksyttävä, se on osa tämmöistä nuorisotutkimusta. Kiitos. Kokeneemmat kollegat sanoivat, että asia, joka tulee vain hyväksyä, näin käy kuulemma nuorisotutkimuksessa. Se, mitä olisi voinut tehdä toisin, on nuoret, joiden puhelinnumero oli olemassa. Olisi voinut vielä henkilökohtaisesti olla yhteydessä. Nyt lähetin sähköpostia kesäkuussa ja muistutin uudelleen syyskuussa. Nuorilta, joilta oli puhelinnumero, lähetin WhatsAppia kesäkuussa ja syyskuussa. Mutta ehkä olisin vielä voinut soittaa, niin olisin saanut niitä poikiakin mukaan. Joo, ja tietenkin sitten se, että jos sinne 800 nuorelle lähtee soittelemaan, niin sekin aikamoinen työrupeama siinäkin sitten, että jos WhatsAppiin, tai jos kuitenkin WhatsAppiin kuitenkin lähetettiin viestiä sillänsä, että eikö se myös aamulla ainakin kerrottu, että nuoriso nykyään ei vastaa puhelimeen, myös siihen soittaa? Ei välttämättä vastaa, ja toinen ongelma tuli siihen, kun nuoret, jotka halusivat osallistua jatkotutkimukseen, jättivät osoitteen ja jättivät koulun osoitteen, jolloin Edu
tyyliset koulujen osoitteet eivät enää ole voimassa, jolloin nuoria ei voitu tavoittaa. Niin, että siinäkin menetettiin sitten osa porukasta ihan senkin takia. No sitten ehkä tämmöistä niin tästä metodipuolesta tässä, että nyt niin kuin, että kun tehtiin tätä latentti- ja profiilianalyysiä tässä kohdassa, niin todettiin tavallaan, että se otoskoko on sen verran pieni, että ehkä pitää niin mennä enemmän niillä, mä en nyt osaa suomeksi näitä termejä, tai niin tämä fixed estimate, tavallaan, on kaikki tilastotieteelliset hommat oppinut englanniksi. Suomi ei siinä hirveän halussa, niin ja sitten sanottiin, että tämä on ilmeisesti vähän tämmöinen niin metodisesti uusi tapa toimia, niin minkälainen pohdinta siinä olisi niin taustalla, että päädyttiin tämmöiseen tapaan toimia? Suuri pohdinta. Ja tässä jouduin nojaamaan itseäni viisaampiin ihmisiin näiden analyysien osalta, sillä jotta voisi tehdä latenttiprofiilianalyysin, pitäisi olla yli 300, mielellään lähemmäs 1000 nuorta. Ja meillä oli nuoria 73, jolloin jouduttiin etsimään sellaisia menetelmiä erilaisista menetelmäkirjoista, jolla voidaan näistä 73 löytää profiilit. Tässä meinasi tulla jo itku markkinoilla ja ruveta vaihtamaan suunnitelmaa ja artikkelin ja väitöskirjan suuntaan, mutta lopulta löytyi toinen tutkimus vertaisarvioitu, jossa oli mahdollisuus kaivaa nämä fiksatut estimaatit, tai mitä nämä onkaan suomeksi, jotta voitiin löytää profiileja, ja niistäkin haettiin erilaisilla vaihtoehdoilla, jotka on siellä sivulla 6 tätä toista artikkelia, jotta löydettiin nuoret, jotka parhaiten asettuivat tiettyihin profiileihin. Sitten, jos mennään katsotaan näitä tuloksia, sitten tästä osalta, niin tietenkin siinä niin kuin isoja muutoksia tuntuu, että näette vaikka näiden dreamereiden osuus, eli että uneksen osuus kasvoi aika huomattavasti, että ensimmäisessä tutkimuksessa oli 8%, nyt yhtäkkiä oli 56%, niin sitten tavallaan, ja sitten toisaalta ehkä toiseen suuntaan sitten niiden niin kuin itseensä suuntautuneiden väheneminen taas oli suuri tava, ekassa niitä oli 35%, nyt niitä on 7%. Niin sitten mä olen miettinyt tavallaan, että kuinka paljon tässä on kyse tavallaan niin kuin siitä tavallaan, että nuoriso on muuttunut tähän suuntaan, ja kuinka paljon se on, jos miettii, että ketkä vastaa tämmöiseen kyselyyn, niin jos ihminen on hyvin toisiin suuntautunut, niin hän todennäköisemmin vastaa tämmöiseen kyselyyn kuin sellainen ihminen, joka on hyvin itsensä suuntautunut, niin sitten tietää jotenkin vaikea ehkä erottaa toisistaan, mutta niin kuin, onko mitään niin ajatuksia, että kuinka paljon kyse voi olla sillä niin todellisesta muutoksesta, ja kuinka paljon kyse on siitä, että ketkä tähän toiseen kyselyyn näistä 800 nuorista päätyy vastaamaan? Sillä on iso merkitys, että vastaajat oli pääosin tyttöjä. Ja tytöt ovat ulospäin suuntautuneita, yhteiskunnallisesti orientoituneita, halukkaampia vaikuttamaan monien tutkimusten mukaan kuin pojat, jolloin sillä on merkitys siihen, että haaveilijoiden määrä kasvoi ja itseen suuntautuneiden määrä pieneni. Toinen asia on se, että monet muutkin tutkimukset todentavat, että kun nuoret kasvavat, he suuntautuvat enemmän ulospäin, jolloin muutos voi olla myös ihan todellinen, eikä vain vastaajajoukkoon liittyvä. Kolmas, mikä on mahdollisuus, että tutkimuksen vastaavat vain ne nuoret, jotka haluavat auttaa ja haluavat suuntautua ulospäin. Mahdollisuuksia on monia tässä kohtaa. Joo. Että mä katsoin sillä tavalla, että just toisaalta, että tietenkin yksi juttu oli nimenomaan se, että tavallaan, että se, jos katsoi niitä vastaajoukon profiileja tavallaan siinä, jotka oli vastasi siihen tokaan kysymykseen, niin katsottiin, mikä heidän profiilinsa oli siellä ykkösvaiheessa, niin totta kai niin siinäkin oli kasvua tavallaan, että olisiko nyt sitten, että siitä 50, tai siitä 18% päästiin aika paljon isompaan lukuun heti jo sitä kautta, mutta sitten toisaalta niin kuin myöskin, että niitä, joiden profiili oli muuttunut, siis se Dreamers-porukka oli, niin kuin ensimmäisen vaiheen Dreamers-porukka oli todennäköisemmin vastasi tähän tokaan lomakkeeseen, mutta myöskin tavallaan, että sitä niin kuin muutosta niille, jotka oli eri profiilissa ykkösessä, niin tapahtui enemmän siihen Dreamers-suuntaan, että niin kuin tavallaan molempia liikehdintöjä tuntuu olevan käynnissä. Että tietty porukka vastasi todennäköisemmin, mutta toisaalta myös, että tiettyyn suuntaan myös liikuttiin todennäköisemmin. Ja lisäksi näytti siltä, että nuoret, jotka oli erityisen päämäärätietoisia 2020 vuonna, osa heistä menetti päämääränsä ja siirtyivät. Eli tavallaan se selkeä tavoite elämässä oli hälventynyt, jäi halu auttaa, mutta miten jäi vielä epäselväksi, ja he siirtyivät sinne haaveilijoiden profiiliin.
Lisäksi 3 nuorta siirtyi sitoutumattomien profiiliin, eli toisella asteella 3 nuorta ainakin tilapäisesti kadotti selkeän elämän päämääränsä. Joo, tuohon ylipäätään varmaan yksi päätulos oli tuossa just, että nimenomaan siitä, että niitä profiilin vaihtajia oli se 52%, eli pikkusen yli puolet porukasta päätyy tässä kohdassa eri profiiliin kuin mitä ne oli päätynyt silloin pari vuotta aikaisemmin. Niin mietin, että mitä tämä kertoo tavallaan niin kuin nuorisosta ja nuorten elämän päämääristä, se, että, että se noin isot tapahtuista vaihtoa. Ja onko tämäkin myös sellainen tavoite, jos katsoo aikaisempaa tutkimusta eri maissa, niin onko sielläkin ollut samantyyppinen havainto tästä, että ne päämäärät tosiaan noin vahvasti muuttuu? On toki näin pitkä aikaero, 2 vuoden aikaero on, mutta on lyhyemmällä aikajänteellä havaittu. Tutkittiin nuoria 4 kertaa lyhyen aikavälin ajalla. Huomattiin, että se menee vähän niin kuin aaltomaisesti, että se on ja se laantuu ja muuttuu. Ja prosessissa se jäsentyy eri tavalla. Kohdistuu enemmän itseen, kohdistuu enemmän ulospäin. Ehkä sitoutumisen astekin vaihtelee. Se, mikä tässä tutkimuksessa oli huomattavaa, että ne, jotka olivat itseen suuntautuneita, niin heidän vanhemmat oli ammattikoulutason koulutusta. Eli tavallaan heillä todennäköisesti se tavoite säilyi samana, kun taas akateemisesti korkeammalle koulutettujen vanhempien nuoret saattoi vaihtaa profiilia, koska mahdollisuudet avautui toisen asteen lopussa. Ei ollut enää niin sitä fiksattua työelämätavoitetta tai elämäntavoitetta, vaan huomattiinkin, että lukion loppupuolella voi valita hirveän monesta alasta, mitä tehdä, ja kiinnostuskin ehkä lukion aikana löytyy uudelleen. Miten muuten että mitä niin muita tämmöisiä voisi sanoa niin demografisia eroja havaittiin, tai että vanhempien koulutustausta, mutta oliko jotain muita tavan tämmöisiä, niin mitä ensimmäisessä tai toisessa tutkimuksessa havaittiin, että miten niin se lasten tausta tai muut asiat vaikuttaa siihen, että minkälaisiin profiileihin ne päätyy? Tytöt oli todennäköisemmin päämäärätietoisia ja haaveilijoita, ja pojat ei siis virallisesti merkitsevää eroa, mutta enemmistönä itseen suuntautuneissa ja sitoutumattomissa. Joo, tämä sukupuoliero varmaan siinä oli aika, niin kuin, ja tietenkin toinen sukupuoliero näkyy niin ihan vain se, ketkä päätyvät vastaamaan tähän tokaan kysymykseen. Kyllä. Mutta mistä nämä tulee sitä vaikuttaa, että tytöillä ja pojilla on näin niin kuin erilaisia näitä profiileita, että mikä se voisi taustalla olla sitten? No nyt jos toisiin tutkimuksiin väitöskirjan ulkopuolelta ajattelee, niin koulumenestys vaikuttaa, sosioekonominen tausta saattaa vaikuttaa. Tässä tuloksessa ei vaikuttanut kuin vanhempien koulutus. Ei kysytty kirjahyllyssä olevien kirjojen määrää tai muuta, jolla joskus mitataan. Tällä alueella osallistuu lukioihin haki ysiluokkalaisista 2/3 ja ammattikouluun 1/3. Muualla Suomessa luvut on toisinpäin. Ammattikoulu hakee 2/3 ja lukioon 1/3. Se voi vaikuttaa tämän tutkimukseen osallistuneiden nuorten taustoihin. Muuta suurta eroa ei varsinaisesti löytynyt, kun tämä yksi kohta vanhempien koulutustaustassa, joka vaikutti siihen siirtymiseen. Eli korkeakoulutettujen lapset todennäköisesti siirtyi tähän haaveilijoiden profiiliin. No sitten ehkä voitaisiin siirtyä kohti sitä kolmosartikkelia, joka esittää näistä viimeisin tämä suomenkielinen artikkeli ja myös tämä, joka on laadullisempi siinä mielessä, että pohjautuu näihin haastatteluihin, että tämä elämänpäärät jäsentyvät tekemällä, pohdiskelemaan ja odottelemalla artikkeli, jossa oli tosiaan ne 17 nuorta, jotka saapuivat sinne kahvilaan tai ravintolaan ja sitten syötiin yhdessä ja siinä sitten yhteydessä keskusteltiin, ja mun mielestä tosiaan niin kuin todettua oli hyvä tapa varmasti saada ne silleen, ehkä semmoiseen tilaan, että helpommin päästiin juttelemaan asioista. Mutta tässä ehkä mä jäin miettimään sitä, että kun puhuttiin tästä niin kuin Damonin 3 määritelmästä vaan tässä, niin sitten kun katsoin niin vaikka sitä kysymyslistaa, niin siinä ei tavallaan hirveän suoraan pureuduttu vaikka siihen niin kuin sitoutumiseen päämäärään tai kysytä siitä prososiaalisuudesta tai niin toisiin suuntaan tosi hirveän paljon, että siinä mielessä se empiria niin tuntuu enemmän keskittyvän niin päämääriin ylipäänsä, kun verrattuna, että se olisi keskittynyt päämääriin just niin kuin siinä Damonin näin 3-kohtaisen määritelmän mukaisesta.
Niin tätä jäi vähän miettimään, että miten se Damonin teoria näkyy tässä niin tavallaan tutkimuksessa muuta kuin siinä teoriataustalla. Erittäin hyvä kysymys. Täytyy hetki miettiä, että mitä on tullut tehtyä. Siinä kohtaa, kun nuoret reflektoi niitä aiempia vastauksia, jolloin ne avovastaukset suoraan kysyivät, että onko sinulla elämän päämäärä tai mikä on lähinnä sitä, miksi se on sinulle tärkeää, mitä aiot tehdä sen eteen. Nämä avovastaukset määritti nuorten päämäärää oikeastaan niin kuin hyvinkin tarkasti sitä. Ja haastattelussa keskustelu soljui vapaasti, vaikka siinä oli runko olemassa, jossa kun kysyttiin keskustelussa, niin ne ei ollut välttämättä aivan suoria kysymyksiä, mutta siinä näkyi sitoutuminen siihen, minkä nuori kuvasi päämääräksi. Kun kysyttiin, millaista aikuisuutta haluat elää tai mikä on tärkeää, miksi on valinnut tietyn jatko-opiskelupaikan, mitä aikoo tehdä, niin nuorten puheissa huokui sitoutumisen aste tai sitoutumattomuuden aste. Samalla nuorten perusteluja ammatinvalinnalle tai perheen perustamiselle tai muuten nuoret itse perusteli, että mä haluan äidiksi äkkiä. Mulla on isimiehen metsästys käynnissä, koska haaveeni on aina olla nuori äiti, jolloin hän oli sitoutunut päämääräänsä ja sen toteuttamiseen. Myös muulla tavoin olen tässä koulussa, kun en keksi parempaa, kuvasti sitä, että ei ole kauhean sitoutunut päämäärään. Tai haluan nimenomaan terapeutiksi, koska olen saanut niin tärkeää apua silloin, kun sitä tarvitsen, niin haluan jakaa samaa toisille, jossa näkyy syy, miksi haluaa ja miten sitoutunut on ja mitä aikoo tehdä sen eteen, jolloin siinä toteutui ne 3 dimensioa. Myöskin nuorille haastattelussa kerrottiin, että tutkimus perustuu Damonin teoriaan ja kysyttiin, mitä mieltä olet tällaisesta teoriasta. Onko elämän päämäärä tärkeä, kannattaako sellaiseen sitoutua ja pitäisikö sen hyödyttää toisia, jolloin nuoret myös reflektoi. Osa kaikkea 3, osaa joku yhtä niistä, joku 2 niistä. Miten nuoret sitten koki tämän Damonin päämäärässä, kun sitä kysyttiin tolleen? Osa nuorista sanoi, että periaatteessa hyvä idea, mutta käytännössä vähän vaikea. Onko sen elämän päämäärä pakko muita hyödyttää? Hyvä sille, jos se hyödyttää, mutta en mä nyt muita varten rupea elämän päämäärääni kehittelemään. Osa nuorista sanoi, että silloinhan se vasta saa tarkoituksensa ja merkityksensä, jos se hyödyttää myös muita kuin minua. Osa sanoi osin samaa mieltä, osin eri mieltä. Osin sanoi, että kuulostaa ihan järkevältä ajatukselta. Hajonta oli myös aika suurta näissä kommenteissa. Sitten ehkä tavallaan haastattelutilanteesta, että nyt toki se tilanne oli tosiaan siellä kahvilassa tai ravintolassa ja tavallaan se oli yksi tapa saada nuorta avautua. Onko niin muita keinoja tavallaan, mitä sitten siinä vaikka niin vuorovaikutuksen kautta käytit siinä, että saisit nuoret sitten puhumaan siinä tilanteessa tai kertomaan myös vähän jotain syvällisempiä ajatuksiaan liittyen siihen elämän päämääriin? Kun niitä nauhoja on kuunnellut, niin huomaan sanomaan usein kerro lisää, myötäilevät murahdukset ja hymy, katsekontakti. Halusin ottaa kaikki elämän päämäärät, kaikki vastaukset yhtä kunnioittavasti vastaan, niitä yhtään arvottamatta. Jos nuori sanoi, että olen täysin eri mieltä kuin Damon, enkä dikkaa tällaisia teorioita, niin otin vastauksen hyväksyväksi ja pyysin lisätietoja, että miksi juuri tämä teoria ei istu. Ajattelen, että antaa tilaa ja aikaa, sillä oli merkitystä. Meillä ei ollut kiire. Yhden kerran nuori kertoi tarinaa niin, että seuraava haastattelu odotti ja hän käveli perässäni parkkihalliin asti auton ovelle, kunnes sanoi, että nyt täytyy lähteä. Se, että antoi aikaa, antoi toisen kertoa elämästään, sillä oli iso merkitys, että antoi tilaa. Ja he sanoivat, että oli aika tärkeää saada kertoa ja miettiä ja mielenkiintoista kuulla, millainen olin ysillä näiden vastausten perusteella.
että niin nuoret koki sen niin hyvin myönteisen tilanteen ilmeisesti tavallaan, että koki, että ne sai itsekin siitä haastattelusta jotain. Kyllä. Ja se on parhaimmillaan tarkoitus, että tällä tutkimuksella paitsi ei ainakaan tuoteta vahinkoa, myös tuotetaan hyvää. Ja tutkimukset osoittaa, että 15 minuutin kiinnostunut keskustelu toisen elämänpäämäärästä auttaa toista jäsentämään omaa elämänpäämäärää. Ja sitä haluttiin tässä myös hyödyntää. No sitten mietin tavallaan sitä haastatteluporukkaa, joka päätyi sinne haastateltavaksi tavallaan, niin totta kai se sukupuolijakauma tietenkin oli yksi asia, mikä pistää silmään, että siinä tavallaan, että olisi poikia vain yksi, mutta oliko miten muuten niiden taustat tai muu, niin oliko mitään muuta huomioita siitä, että oliko se tausta muuten hyvin kirjava, vai oliko se jotain tiettyä porukkaa enemmän kuin toisen tyyppistä porukkaa? Mä luulin, että sinne tulee sellaisia kilttejä ja tunnollisia ihmisiä, jotka haluaa auttaa, jolla on 9 keskiarvo ja ovat tyttöjä, joilla on sliipatut hiukset. Tämä oli ehkä mun ennakkoluulo, että tietyn tyyppiset haluaa auttaa. Ja sitten paljastui, että nuorilla oli ollut monenlaisia haasteita, säröjä, pulmia elämässään. Osa oli edelleen läsnä ja he sanoivat, että he haluavat jakaa omasta elämästään, jotta tutkimuksella voitaisiin auttaa joitain toisia nuoria, joilla on myös haasteita. Oli kroonisia sairauksia, koulussa, pienryhmässä oppimisvaikeuksia, erilaisia oppimiseen tai lukemiseen tai käyttäytymiseen liittyviä häiriöitä, oli vanhempien perheiden rikkoutumisia. Kun kysyttiin vanhempien koulutustaustaa, niin nuoret ei oikein tiennyt, että kuka lasketaan tällä hetkellä vanhemmaksi. Lasketaanko biologiset vanhemmat vai sosiaaliset vanhemmat vai ne, jotka on tässä välillä ollut kotona, jolloin vanhempien koulutustaustan arviointi muuttui vaikeaksi. Ja nuoret koki myös, osa oli hyvin sitoutuneita harrastuksiinsa, osalla ei ollut lainkaan harrastuksia. Ja nuorilla oli hyvin, hyvin monenlaisia taustoja, jolloin ajattelen, että vaikka se oli suppea otos, niin se oli kuitenkin suht kattava otos monenlaisista nuorista. Sitten ehkä tässäkin taas kun tuli, että se itse toteuttaminen aika vahvasti näkyy siinä tavallaan päämäärässä. Mietin taas jälleen, että kuinka paljon tämä heijastaa sitä, että me ollaan, että haastattelu tehtiin Suomessa ja ehkä myös tämmöisellä alueella, missä tavallaan iso osa porukasta käy lukioja ja muuta tavalla, että olisiko kuinka erilaisia vastauksia olisi tullut, jos olisi tehnyt samanlaista haastattelua jossain, voisi olla vaikka mennyt Nepaliin tekemään vastaavia haastatteluja tai jonnekin hyvin, hyvin erilaiseen kulttuuriin. Niin tämä on tietenkin spekulatiivinen kysymys, että kuinka paljon se suomalaisuus vaikka näkyy näissä näiden nuorten vastauksissa ja pohdinnoissa. Mä ajattelen, että ehkä semmoinen tietty sisukkuus ja toiveikkuus näkyy näissä vastauksissa, tietty itsenäisyys. Kun kysyin, että kenellä on valta päättää sun elämästä tai sun elämän päämäärästä, niin nuori sanoi, että vain minulla. Äiti ehkä yrittää neuvoa, opo ehkä yrittää, mutta minä päätän näistä asioista itse. Kukaan muu ei voi tähän vaikuttaa. Tämmöinen itsenäisyys, ehkä itsepäisyys, sisukkuus näyttäytyi näissä. Ja arvelen, että jossain Nepalissa voi olla, että se, mistä saan ruokaa tänään, muodostuu ehkä niin kuin ajankohtaisemmaksi kuin se, että mitä haluan elämälläni tehdä. Toki siellä ehkä uskonto saattaa myös vaikuttaa mielipiteisiin ja sieltä voisi tulla erilaista uskonnollista viritystä vastauksia. Joo, ja tästäkin taas ehkä tässä anekdootti, juuri tuossa yhden kollegani kanssa, joka on niin Intia-taustainen kaveri, mutta asunut Suomessa melkein parikymmentä vuotta, niin se totesi, että edelleen, että jos hän vaikka päättää ostaa uuden auton, ja hän edelleen niin soittaa isälle ja tarkistaa, että onko se niin tämmöistä autoa ostan, että onko ok, joka sitten sanoo, että se on enemmän niin rituaali nyt, hän on kuitenkin 20 vuotta asunut eri maassa kuin oma isänsä, mutta mietin tavat, että kun nyt tuossa 19-vuotiaat nuoret sanoo, että minä itse päätän, niin tuntuu aika vähän niin eri kulttuurissa on aika niin erilainen näkemys siitä, että mitä asioita 19-vuotias saa päättää itse ja missä pitäisi niin tavallaan nimenomaan kuunnella vanhempia semmoisessa tilanteessa. Ja sitten jos vaihtaa tämän ikäisenä auton, niin soittaa pojalle ja kysyy, että minkälainen auto kannattaisi vaihtaa. No sitten mietin, mun mielestä on kiinnostavaa tämä niin ajattelu tämä niin tekijöihin, pohdiskelijoihin ja odottelijoihin tavallaan, niin että se oli yksi niin tavallaan mun mielestä ihan väitöskirjan kiinnostavia osuuksia. Ja mietin, että oliko niin mitään sitä havaittavissa, että minkä tyyppisiä tavallaan, olisiko mitään niin persoonallisuuseroja tai muuta tavallaan niin eroja niin niiden ihmisten välillä sen suhteen, että minkä tyyppiset ihmiset
päätyy olemaan enemmän, tai päätyy sitä päämäärää jäsentämään enemmän tekemisen kautta, minkälaiset ihmiset päätyy sen pohdiskelun kautta, minkälaiset ihmiset ehkä sen odottelun kautta. Tässä voisi ajatella, että on temperamenttieroja. Osa haluaa toimia nopeasti ja kokeilla heti ilman, että rupeaa ajattelemaan etukäteen kovin suuresti. Osa ehkä kääntyy sisäänpäin, ehkä mahdollisesti eri temperamentilta suuntautunut, haluaa pohtia ja muhitella rauhassa ennen kuin tekee mitään liikkeitä. Ja osa luottaa sattumanvaraisuuteen, niin kuin, että siinä ajattelen, että on ehkä tämmöisiä temperamenttia, ehkä oman psyykeen rakentamisen eroja. Siinä ei ollut eroa, että millaisella koulutuksella vanhemmat ovat. Tai kun tarkistin, mihin profiiliin nämä nuoret kuuluivat, niin silläkään ei ollut eroa jäsentymistapaan, olivatko he edellisenä vuonna olleet päämäärätietoisia tai haaveilijoita tai sitoutumattomia tai itseen suuntautuneita. Kaikki nämä meni hyvinkin ristiin. Ainoa, että se nuori, joka oli sitoutumattomien profiilissa, edelleen ajatteli, että kyllä se siitä sitten jonain päivänä ehkä tulee esiin se päämäärä. Että hän myös sanotti, että hänellä ei ole sitä, ja hän kysyi haastattelussa, että kuulostaako tämä nyt siltä, että mä oon tämmöinen sitoutumaton. Okay. Mutta mä en ole ennen haastattelua tarkistanut asiaa ja sanoin, että en ole ihan varma, että en osaa sanoa, mutta kuulostaako sinulta, että olet tämmöinen sitoutumaton, niin kyllä mä taidan siellä olla ja kotona tarkistin ja näinhän oli siinä ryhmässä. Okei, joo. No sitten, jossain kohdassa mainitsit vähän, että nuoret niin tavan, että nuoret vähän tarvitsevat sitä aikuisia myös elämänpäämäärän jäsentämisessä, niin miten tämä niin tava ehkä näkyy siinä haastattelussa, että miten ne nuoret koki, että miten ne voisivat tarvitsemaan niin aikuisia, omia vanhempia tai nuorisotyöntekijöitä ja opettaa muuta, niin siihen oman niin elämänpäämäärän jäsentämiseen? He sanoivat, että jos joku olisi kiinnostunut mun elämästä muutakin kuin amista tai lukio, että joku kysyisi, että millaista elämää mä haluan elää. He kaipasivat jonkun peilin, jota vastaan vähän niin kuin joko kapinoida tai peilata omia ajatuksiaan. Nyt kysypä vielä uudestaan, kun mulla nyt hävisi ajatus. No siis ehkä lähinnä just, että mitä se nuoret niin koki tarvitsevat sellaista aikuisilta niin tavalla, jotta ne pystyisivät sitä päämäärää paremmin jäsentämään. Osa sanoi, että kun olisi mahdollisuus kokeilla enemmän, niin sitten tietäisi. Yksi nuorista sanoi, että se, että häntä pyydettiin tekemään sellainen tehtävä, johon hän ei olisi ikinä muuten mennyt tekemään, niin hän sitä tehdessään tajusi, että hän pystyy tähän, hän osaa tällaista, hän voi heittäytyä, eikä tästä ehkä ammatti tule, mutta se antoi hänelle sellaista itseluottamusta ja boostia tulevaa. Osa kaipasi keskustelukavereja. He sanoivat, että viipyilevä keskustelu, jossa aikuisella ei ole kiire, joka kysyy multa sellaisia kysymyksiä, joita mä en itse osaa kysyä. Osa sanoi, että jotenkin, että aikuinen luottaisi siihen, että kyllä mä tämän hoidan, ei tarvitse koko ajan kysyä ja hokea, kun tämä tulee täältä ihan ajan kanssa. Että he koki myös tarvitsemansa myös omaa tilaa elämän päämäärien jäsentämiseen. Kyllä vanhempana, kun reflektoin tähän vähän, vähän ristiriitaisia myös tavallaan, että joskus tarvitaan sitä, että aikuinen kyselisi ja todellisella, kun todetaan, että joskus tarvitaan, että jätetään rauhaa ja annetaan omaa tilaa. Ja nyt mulla niin vanhin lapsi just tässä viime aikoina teiniä vaiheessa, niin koen, että näinhän se tuntuu välillä olevan, että välillä on mielellään keskustella ja toisella hetkellä ei yhtään mielellään keskustella. Että sitä on vaikea edes tietää, että millä tuulella juuri tällä hetkellä nuori on. No sitten ehkä mä mietin, jos mietitään niin ehkä yleisesti niin tätä kokonaisväitöskirjan prosessia tavallaan, että tietenkin että tutkimuksen tekeminen on aina niin valintojen tekemistä ja käytettävä aika, resurssit on rajallisia ja sitten se jotenkin matkan varrella oppii huomattavasti paljon, että siinä vaiheessa kun on prosessin päätepisteessä, sen tietää paljon enemmän tutkimuksen tekemistä tutkimuksen alkupisteessä. Että jos sä nyt lähtisit tekemään tutkimusta ihan niin kuin alusta uudelleen, niin miten sä lähtisit tekemään niin kuin eri tavalla, että olisiko jotain niin kuin eri kyselyitä tai eri prosesseja tai mitä lähtisit tekemään eri lailla, jos nyt lähtisit alusta tekemään koko hommaa? Mä miettisin kauhean tarkasti, että miten mä tavoittaisin niitä poikia. Ja ehkä saattaisin pyytää jonkun toisen tekemään sen aloitusvideo ja motivointivideon, että siellä ei ole, tädit ei vaikuta elämään sillä tavalla, vaan että se olisi joku ehkä toinen nuori tai miespuolinen tekijä, joka tekisi. Ensimmäinen kysely oli pitkä.
koska tätä asiaa ei ole tutkittu ja kysyttiin hyvinkin laajasti. Tähän väitöskirjaan on analysoitu vain osa siitä datasta, joka kerättiin. Niin ehkä jotenkin tarkemmin yrittäisin haarukoida, että mitkä kysymykset on olennaisia, ettei ei kysy turhia. Sen ehkä osaisin nyt paremmin jo määritellä. Mutta mä edelleen varmaan aloittaisin kyselyllä. Toki nyt perustaso on kartoitettu, että sit voisi, no en tiedä. Kyllä mä luulen, että kysely luotettavalla mittarilla on se, jolla joka tapauksessa aloittaisin. Ja yhteistyö koulujen kanssa on edelleen avainasema se, että rehtorit suostuu, sivistysjohtajat suostuu. Aloittaisin ehkä neuvottelut vähän paremmin ja toivoisin, että maailmaan ei iske uutta pandemiaa samaan aikaan, kun tekee tällaista tutkimusta. Ihan kaikki ne ei pysty välttämättä itse vaikuttamaan. Mutta tunnistamme siitä, muista, jos ensimmäisiä tämmöisiä kvantitaisia tutkimuksia tehnyt, niin muista, että iski sinne joku 340 kysymystä. Ja tätä nykyään, kun tekee tutkimusta, että okei, no nämä 42 kysymystä, näillä pärjätään. Niin tietenkin se on se oma varmuus, mikä kasvaa siinä matkan varrella, että tietää, että nämä on ne asiat, mitä haluan tietää, joten nämä riittää, kaikki muu voi ottaa pois. Kun sitten taas sillä alkuvaiheessa oli vähän niin kuin epävarmempi, mitä kaikkea haluaa ottaa mukaan, mitä ei. Ja sitten kysyin ne 320 kysymystä ja loput oli käyttäneet niistä se 50 ja loput on siellä edelleen jossain kovalla levyllä odottamassa, että jos sitä vaikka joskus analysoisi. Ja siellä kysyttiin myös nuorten osallistumista vapaaehtoistyöhön, urheiluseuroihin, harrastuksiin, osallistuuko talkoisiin, toimiiko lastenvahtina. Ja nämä nuoret ei juuri tehneet mitään sellaista, mitä toivoimme sieltä löytyvän, jolloin ne kysymykset ei tuottanut lisäarvoa. Joo. No miten sitten taas mikä sitten seuraavaksi tavalla, jos nyt lähtisit tekemään seuraavaa tutkimusta, näiden tutkimusten päälle tavalla jatkaa näiden saman aihepiirin parissa, niin mikä sinua seuraavaksi kiinnostaisi lähteä tutkimaan tämän aihepiirin tiimoilta? Mä oon jo vähän lähtenyt, ehkä tässä voi paljastaa hiukan tulevaa. Mä oon haastatellut poikia, jotka on juuri samanikäisiä, he ovat olleet yläasteella tai yläkoulussa 2020 ja 2021, ja nämä pojat ovat kuuluneet ryhmään, jota voisi kutsua sitoutumattomiksi. He myös käyttäytyi tavalla, joka aiheutti harmaita hiuksia opettajille ja paikkakunnalle ja vanhemmille ja ehkä vähän itsellensäkin. Ja haastattelemalla heitä mä oon halunnut kysyä, että mikä heitä olisi auttanut, he on nyt 20-vuotiaita, mikä heitä olisi auttanut yläkoulun aikana, että heidän elämä olisi ehkä aiemmin korjautunut hyvään suuntaan. Eli haluaisin haastatella poikia, haluaisin tutkia, ja olen jo vähän ehkä tutkinutkin yläkouluaineenopettajia, että miten koulussa voitaisiin tukea jo yläkoulun aikana nuorta katsomaan hiukan yli sen toisen asteen siihen, millaista aikuisuutta he haluavat elää. Damonin myöhemmässä kirjassa, kun tässä valmistautuessani tähän tutkin vielä lisää, niin hän sanoi, että nuorilta on kysytty, missä näet itsesi 55 vuoden päässä ja missä näet itsesi 40-vuotiaana. Tämän kysymyksen mä liittäisin, jotta siihen tulisi konkretiaa, että millaista elämää ja aikuisuutta he tavoittelevat, jolloin se elämän päämäärän jäsentyminen näkyisi myös näissä vastauksissa. No sitten ehkä vähän niin kuin, jos mietitään tähän vähän niin kuin käytännön sovellusten puolella, että jos nyt tavallaan tässä päädytään niin karonkkaan myöhemmin, ja sitten karonkan jatkoilla päädyt johonkin baaritiskille, ja sieltä vastaa joku opettaja sitten, joka on silleen, että hei, mä oon tuolla yläasteella opettajana, että ai sä oot tehnyt väitöskirjan tuommoisista nuorista, niin mitä sä voit opettaa mulle, niin mitä sä tämmöiselle opettajalle kertoisit, että mikä on niin semmoisia, mitä haluaisit sille opettajalle sanoa näiden tutkimusten pohjalta? Apua. Ensimmäisenä mä sanoisin, että huomaa jokainen oppilas. Katso silmiin, tervehdi, pysähdy kysymään, että kuinka voit, pysähdy miettimään, missä tämä oppilas, missä on hänen vahvuutensa, missä hän pystyisi palvelemaan, miettimään, onko oppilas, joka on ehkä rebel, sitoutumaton tai kovin itseen suuntautunut, miten tämä nuori voisi toimia jotenkin, käyttäisin sanaa päteä siellä yläkoulussa, jolloin hänen taidot tulisi käyttöön ja tämä nuori tulisi nähdyksi. Sitten mä ehkä vielä pyytäisin häntä niin kuin rohkaisemaan nuorta hakeutumaan
sillä tavalla, että huono-osaisuus ei periydy, jos hän tunnistaa nuoren lahjakkuuden, rohkaista häntä tavoittelemaan suuria. Damon käyttää sanaa higher expectations, eli kertoa nuorelle, että uskon sinuun, luotan sinuun, sulla on kykyjä tähän ja tohon, ja eritellä ne kyvyt, missä se nuori on vahvoilla, jotta sen nuoren lahjat olisi käytössä toisten hyväksi. Myöskin tarkoitan tällä monenlaisia ammatteja, ei vain tällaisia perinteisiä kutsumusammatteja. Että jos nuori on hyvä korjaamaan tai rakentamaan tai suunnittelemaan, niin rohkaista nuorta sen näköiselle polulle, jossa hän löytäisi paikkaansa. En tiedä, kuuntelisiko baaritiskillä kukaan näin pitkä vastaus. No, no mitä sitten ehkä laajemmin, onko mitään tämmöisiä niin kuin koulutuspoliittisia, tai niin kuin, että jos pitäisi koulutusjärjestelmää, niin kuin, että yksi on tietenkin opettajakohtainen oppilaat siellä, mutta miten sitä vain koulutusjärjestelmää, että onko tuleeko jotain ajatuksia, että miten niin kuin sitä voisi muuttaa sitten semmoisen suuntaan, että nuoret paremmin voisivat löytää elämän päämääriä? No mä ajattelen, että ammatilliset valinnat ja ihmissuhdevalinnat on isoja valintoja elämässä, jotka vaikuttaa pitkälle tulevaisuuteen. Nythän kouluihin on tullut vuorovaikutustaitojen koulutusta lisää ja toivon, että sitä vahvistettaisiin, että tultaisiin paremmin toimeen toistemme kanssa ja löytyisi pysyviä ihmissuhteita. Toinen on se, että osa nuorista menee lukioon saadakseen lisäaikaa pähkäilyihinsä. Ja lukion jälkeen he eivät edelleenkään tiedä, mitä he haluaisivat tehdä. Että voisiko lukioon lisätä työelämään tutustumista, ammatin esittelyjä konkreettisempia, jotta nuoria voi vahvistaa myös tämmöiseen urasuunnitteluun, kun täällä kuitenkin jokaisen meistä täytyy tehdä jonkinlaista työtä, jolla on sitten merkitystä. Ja sitten toinen asia, löytää myös työelämän ulkopuolista merkityksellisyyttä elämäänsä, jotta kun elämä ei ole vain sitä työtä kuitenkaan. No, pitäisikö kouluillekin tarjota jonkinlaisia niin kuin oppitunteja tai jotain harjoituksia liittyen tämmöiseen elämän päämäärän löytämiseen jossain vaiheessa yläasteella tai lukioikäisten parissa tai muussa, että olisiko semmoisesta apua sitten nuorille? Tätä mä pitäisin erittäin tärkeänä. Tavoitteiden asettamista, tavoitteiden seuraamista, kasvun ajatteluun rohkaisua siihen, että oppiminen on mahdollista. Ja yläkoulussa luokanvalvojat ja luokanohjaajat on avainasemassa siihen, koska heillä on vastuuluokka. Lukiossa ryhmänohjaajat, ammattikoulussa oma-opettajat, jotka voisivat nimenomaan keskittyä siihen oman vastuuryhmänsä nuorten ohjaamiseen. Mietitään taas ehkä toisaalta tähän kulmasta, että kuinka paljon sitten nuoria voi vaatia, että niille elämälle löytyy sellainen päämäärä, että onko se oikein, että meillä on vain, tullaan täällä vähän niin kuin ehkä kasvatustieteen näkökulmasta, tulee paikalle ja sanotaan, että olisi hyvä, että olisi päämäärä, nyt tehdään tämmöisiä niin kuin harjoituksia ja muuta, vai kuinka paljon tavallaan, niin kuin, kuinka paljon se on niin kuin ok, että ei tiedä, mitä elämällä haluaa tehdä? Jos mä vastaan nyt nuorten puolesta näiden haastateltujen, niin he sanoivat, että ei haittaa, jos on välillä vähän hukassa. On kiva ajelehtiä ja kellua ja lillua välillä, mutta jos liian pitkään on paikassa, jossa ei yhtään tiedä, mihin suuntaan mennä, niin se alkaa ahistaa. Eli tavallaan mä ajattelen, että tällaisia mini-interventioita pitää olla, mutta joka päivä ei voi kysyä ja pysähtyä elämänpäivän äärelle, koska arkea täytyy kuitenkin elää ja tehdä arjen valintoja. Mutta mä ajattelen, että silloin kun nuori on valintatilanteessa tai sitä ennen, niin silloin sillä on merkitystä, että sitä kysytään myös ihan näillä sanoilla. Jos ruvetaan puhumaan elämäntarkoituksesta, voi olla, että se sanana avaa joillekin enemmän, joillekin ehkä tämä päämäärä avaa enemmän sitä tulevaisuusorientaatiota. No miten mietit sitten tämmöistä, että kun paljon puhutaan niin kuin nuorten pahoinvoinnista tällä hetkellä tavallaan erilaisissa medioissa ja myös ehkä niin tilastoissa näkyy erilaista noususuuntaa, jotenkin pahoinvointi-indikaattorissa sekä Suomessa kuin muissa länsimaissa, niin kun sen toittavan tutkimuksen kautta ja muidenkin tekemistä nuorien kanssa, niin ehkä niin tavallaan vähän pikkusen tämän niin väitöskirjan ulkopuolella, tuntuuko tavallaan, että mikä sellainen tuntuma syntyy siitä, että minkälainen se nuorten hyvinvointi tällä hetkellä on, että kuinka paljon pahoinvointi on havaittavissa, ja sitten jos lähdetään miettimään, että jos on havaittavissa, niin mitkä voisivat olla sellaisia syitä, minkä takia se pahoinvointi olisi viime aikoina lisääntynyt? Haastatellut nuoret jotenkin koki, että heidän elämä on hyvää. Vaikka heidän elämässä oli vaikeuksia, jotka osin oli vielä kesken, niin he koki, että
he on selviytyjiä. Ja he jotenkin sanoi myös näin, että jos mä tästä on selvinnyt, niin mä selviän mistä vaan. Että asenne mun nähdäkseni on niin kuin toiveikas. Mutta sitten ahdistus tulee jotenkin siitä, että ei osata olla toisten kanssa, ei löydetä omaa paikkaa, ei löydy läheisiä ihmissuhteita, ei ole yhteenkuuluvuuden tunnetta, jolloin kouluun meneminenkin ahdistaa joitakin nuoria. Ja osa nuorista sanoo, että jos ei multa kysytä mitään, mä voin mennä sinne, jolloin se pelko nolaamisesta ja mokaamisesta ja silmätikuksi joutumisesta kasvoi. Ja osa nuoria oli kiusattu kouluaikana, jotka tähänkin osallistuivat ja sanoi, että se teki kouluun lähtemisestä tosi vaikeaa, että ei kelpaa eikä riitä. Ja se, että nuori joutuu rajattomista mahdollisuuksista lähes valitsemaan omaa polkua ja kehotetaan tekemään itsenäisiä ja oman näköisiä valintoja ilman ohjausta, tuntui aika suurelta taakaltakin osalle nuorista. Että joskus se voisi olla helpompi, jos olisi vähän rajatumpi se niin kuin tavan valinta-avaruus kuin ehkä mitä se helposti tässä nykymaailmassa on. Mm. Ehkä jos puhutte tässä, että nuorilla on vähän vaikea just tavallaan se semmoinen, että silmät joku joutuminen tai niin esiin tuleminen tavallaan, niin jos mietit, toinen juttu varmaan tämä pandemia varmasti vaikutti yksin hetkellinen tauko, niin kuin just se monelle nuorelle niin herkässä iässä, jos opetellaan niitä sosiaalisia taitoja, jos siinä joutuu yhtäkkiä olemaan pitkä erossa muista, niin kuinka paljon se, että miten tämä nykyinen mobiilipuhelin aikakausi, että onko se tavallaan myös heikentynyt sitä nuorten sosiaalista tai niin sosiaalisia taitoja ja kykyä tulla yhteen ja puhua toinen toisilleen? No ainakin nyt, kun kännykät on kielletty koulussa, niin opettajat sanoo, että nuoret puhuvat toisilleen. Käytävissä kuuluu puheensorinaa, välitunnilla tapahtuu liikettä. Ja jotenkin ehkä ajattelen sitä, että nyt hävisi ajatus, mutta ehkä se tulee kohta. Saanko uudelleen vielä kysymyksen? No siis puhuin tästä, niin sitä puhelinta vaikutusta sitten. Joo, se, että kun nuoret käyttää paljon puhelinta ja algoritmit laskevat tiettyjä osumia heidän sosiaaliseen mediaan, niin helposti kuplautuu ja ajattelee, että ihmiset on tietynlaisia ja silloin ymmärrys erilaisuudesta voi heikentyä, koska on vain samanmielisten parametrien ikään kuin ympäröimänä. Joo, se on ehkä toinen, mitä ajattelen, että nuoria, no kyllä se ajatus vielä sieltä tulee, kun se nyt jonnekin katoaa, mutta se, että auttaa, no joo, ehkä se tulee kohta. No, voidaan palata siinä, mutta ehkä mä haluaisin jopa varmaan melkeinpä viimeisenä kysymys sitä tavalla, että nyt kun pysyn äsken tavalla, että mitä haluaisit sanoa tavallaan sille opettajalle tai mitä haluaisit sanoa päättää, niin haluaisin kysyä, että mitä haluaisit sanoa suomalaisen nuorille tässä kohdassa tavallaan, että jos nyt tämän tutkimuksen jälkeen muuten niin haluaisit törmäät tavallaan niihin yläaste- tai lukioikäisiin nuoriin, niin mikä olisi sun viesti heille? Mä jotenkin sanoisin näin, että sä löydät oman paikkasi ennemmin tai myöhemmin. Mä sanoisin, että uskalla katsoa niin kuin laatikon ulkopuoleltakin, mikä paikka olisi sulle sopiva. Ja uskalla tehdä kavereista riippumattomia päätöksiä, tai jos olet valinnut hyvän kaveriporukan, niin liity heihin. Että tavallaan sekä löydä ikään kuin oma heimo, joka haluaa samaa, jotta se tukee sua. Niin kuin yksi nuori sanoi, että haluan ympäröidä ympäröidä itseni päämäärätietoisilla ihmisillä, koska se vahvistaa myös minun rohkeuttani etsiä elämässä omaa päämäärää. Ja samalla mä ajattelen nuorille, että kun te huomaatte, mikä arvo teillä on itsessään ja mikä arvo teidän osaamisella on, ja kun osaatte ottaa sen käyttöön, niin tulette tyytyväisemmiksi, kun hyödynnätte omaa potentiaalianne. No, ehkä tähän kohtaan tämä väittelyosuus on hyvä päättää, ja voidaan hyödyntää niin loppulauseen sen sitten. Eli Merja Viljasen väitöskirja Nuoret päämäärätietoista elämää rakentamassa käsittelee tärkeää aihetta, kuten todettua, nuorten elämän päämäärien sisältöä ja rakentumista. Väitöskirjan kvantitatiiviset osuudet luovat ymmärrystä siitä, kuinka paljon Tampereen seudun nuoret kokevat elämässään olevan päämääriä, kuinka paljon he kokevat näiden ohjaavan omaa toimintaansa ja kuinka paljon heidän toimintansa ohjautuu toisiin ihmisiin.
Tämän lisäksi on tutkittu tarkemmin, mihin kategorioihin nämä nuorten apupassaajien omista päämääristä asettuu. Että havaitsitte esimerkiksi, että just tämä itsensä toteuttaminen ja onnellisuuden kaltaiset mielentiloihin liittyvät päämäärät on varsin yleisiä. Ja sitten nyt sen lisäksi tarkastelin näitä päämäärien muutosta 2 vuoden aikana 16-18 ikävuoden välillä. Ja tämä analyysi tuottaa myös ymmärrystä siitä, että ehkä käytännön toimijatkin relevanttia tietoa siitä, minkälaisten päämäärän kautta nuoret oma elämänsä jäsentää. 3 artikkelin laadullinen haastattelun analyysit luo lisäksi uutta ymmärrystä siitä, millä tavalla nuoret kokevat päämäärän rakentuvat tuottaa mielenkiintoisen erottelun tekijöiden, pohdiskelijoiden ja odottelijoiden välillä, mikä luo myös mahdollisuuksia jatkotutkimuksiin aiheen tiimoilta. Työn vaikuttavuutta osittain rajoittaa etenkin siinä toisessa artikkelissa suuri vastaajakato, jonka seurauksena on vaikea tehdä yleistyksiä siitä joukosta, joka toiseen kyselylomakkeeseen päätyy vastaamaan. Lisäksi tutkimus pääosin edustaa olemassa olevan teorian, eli tämän Daymanin elämänpäämääräteorian soveltamista suomalaiseen kontekstiin, kun sen sijaan toista vain täysin uusia teoreettisia näkemyksiä tai testaamista. 3. artikkelin jäsennys 3 erilaisesta tavasta rakentaa elämänpäämäärää lienee artikkelin teoreettisesti eniten uutta luova avaus. Samaan aikaan väittelijä tunnistaa varsin hyvin tutkimuksen heikkouksia ja varoittaa yleistämästä tuloksia laajempiin joukkoihin. Lisäksi toisen artikkelin kvantitatiivisen analyysin osalta kehittää metodologiaa soveltuvaksi tälle kapeammalle vastaajoukolle, jolle ei latenttia profiilianalyysiä itsessään olisi mahdollista tehdä. Väitöskirjan johdanto on selkeästi kirjoitettu ja johdonmukainen. Samoin kaikki 3 artikkelia ovat selkeitä ja käyvät hyvin lävitse olemassa olevaa tutkimuskirjallisuutta aiheen osalta. Kirjoittaja vaikuttaa tuntevan taustakirjallisuuden hyvin ja avaa, mitä aiemman tutkitun pohjalta aiheesta tiedetään. Kaikki 3 erillistä artikkelia kumpuaa samasta taustateoriasta ja käyttää hyväkseen samaa pitkittäistä aineiston keruuta. Näin ollen väitöskirja muodostaa artikkeliväitöskirjaksi hyvinkin yhtenäisen kokonaisuuden. Kaiken kaikkiaan väitöskirja täyttää vaadittavat kriteerit sekä artikkelin määrän ja väitteen oman panoksen osalta, että myöskin valittujen tutkimuskysymysten analyysiä ja johtopäätösten osalta. Työ on yhtenäinen kokonaisuus, jonka eri osat tukevat toisiaan ja muodostavat selkeästi etenevän kokonaisuuden. Työ tarjoaa aineistoon perustuvia vastauksia keskeisiin tutkimuskysymyksiin, luoden näin uutta tietoa suomalaisnuorten elämänpäämäärien sisällöstä, tyypeistä ja nuorten omasta tavasta jäsentää niiden rakentumista. Tehdyt johtopäätökset saavat tukea kerätystä datasta ja väittelijä käsittelee työn haasteita ja heikkouksia kriittisesti sekä vertaa omia tuloksiaan olemassa olevaan tutkimuskirjallisuuteen. Näiden seikkojen pohjalta minun on helppo suositella väitöskirjan hyväksymistä. Kiitoksia rohkaisevasta palautteesta. Helpotuksen huokaus. Ja en tiedä saako sanoa, mutta itsekeskeisyyden lisääntyminen heikentää nuorten mielenterveyttä, joka näkyy itseen suuntautuneiden suuressa määrässä. Se oli se vastaus, joka oli tulollaan, mutta ei tullut. Tämän jälkeen kehotan niitä läsnäolijoita, joilla on jotain muistuttamista, huomauttamista tai kysyttävää, pyytämään puheenvuoron arvoisalta Gustafsson. Ei kysymyksiä. Julistan väitöstilaisuuden päättyneeksi.